2017 lopussa niin mentiin Brasiliaan Sao Pauloon tota. Mentiin sitten taas Pro League finaaleihin tota, ja sitten olikin yllättävää homma, kun voitettiinkin ensimmäinen peli, eikä tiputtukaan pois. Ja kyllähän se tuntui, jos miettii, että kumminkin on voittanut Invitationalin ja Pro League, niin ei edes Pro League voittaminen tuntunut niin hyvältä kuin se ensimmäisen pelin voittaminen siellä, koska oli niin kauan oltiin niin kuin, treenattu, niin kauan oltiin käyty turnauksissa ja yritetty. Ja sitten kun voitettiin se eka peli siellä, niin millään muulla ei ollut enää mitään väliä, koska se tuntui, että olisi voittanut sen turnauksen jo. Joo. Se ensimmäinen peli. Ja eihän kukaan ollut prepannut meitä vastaista siellä. Kaikki oletti, että niin kuin me hävitään se eka peli. Niin sitten kun me voitettiin se eka peli, niin kellä ei ollut oikeastaan mitään valmista, niin kuin, kukaan ei ollut valmistautunut meitä vastaan, koska ne luulivat, että me hävitään se. Joo. Niin sitten me vaan niin kuin, voitettiin. Siis te voititte koko sen turnauksen. Joo. Hei, tervetuloa. Hei. Ville Schatte. Kiitos. Laustaanko se Schatte? Joo, just silleen, kyllä. Palola. Ja. Joo. Kiva, kun tulit kanavalle vieraaksi. Kiva olla vieraana. Ja tota, oikeastaan sä voisit ihan aikana kertoa, varmaan suuri osa on tullut sinua kattoa ja tietää, mutta sä voisit kertoa ihan aikana vähän semmoisen yleistiedot, että minkä ikäinen sä oot ja mikä sä oot ja mitä sä oot tehnyt sille lyhkäisesti. Joo, no tota, niin minä oon 29-vuotias Rainbow Six Siege-ammattilainen, tota, oon pelannut semmoisen 5 vuotta nyt kilpaa ja niin, Sotkamosta alun perin kotosi, nykyään Kuopiossa vaikutan ja tota, niin, se, tämmönen Rainbow Six, tota, en uskalla sanoa vielä, että entinen pro, nyt on vähän ainakin tauolla, no niin, en tiedä menenkö ikinä takaisin, mutta tällä hetkellä niin kuin full time striimaaja, mutta tota, joo, 29 vuotta ja parhaat vuodet alkaa olla varmaan kilpapelaamisessa ohi, mutta tota, ei se mitään. Mm. Onko se hei silleen, että tekisi mieli tarttua Kuopioon ja tuohon ikäasiaan, mutta mä oon Kuopiosta kotosi. Joo. Ja minäkin oon Ville. Niin, kyllä. Niin, aika hauska. Miten sä päädyit Kuopioon? No se tulee kohta. Otetaan se kohta, mutta mä kysyn ekana ton, että onko kilpapelaamisessa semmoinen, että kun tulee ikää, niin rupeeks huomaa jostain, että niinku aika... No, minun mielestä se on varmaan, siis se on ehkä yli, tai miten sanois, se on ehkä semmoinen meme enimmäkseen, että lähenee 30. On se nyt jotain semmoista, että niinku 30 jälkeen alkaa varmaan vähän refleksit hiipua, mutta periaatteessa on, jos miettii vaikka Vitalitystä RPK:ta, mikä pelaa CS:ää niinku edelleen niinku huippu. Tasolla on, mikä hän on, 32, ja, joo. Ja tota, onhan sitä tota, pelaa, että ei se, minusta jos treenaa koko ajan niin kuin kovalla tasolla ja pelaa kovalla tasolla, niin ei sillä kyllä, niin kuin, en itse ainakaan näe vielä mitään eroa, että se varmaan tulee sitten, kyllä se jossain vaiheessa alkaa tulla sitten niin kuin, hieman vaikuttaa, mutta ei ainakaan niin kuin tällä hetkellä, niin ei. Joo, että se oikeasti... Niin kun ei, ehkä se on sellainen juttu, mikä on ollut pitkään. Ja musta niin. Tuntuu, että ennen se oli muussa urheilussa myös. Mutta esimerkiksi futiksessa nykyään on aika paljon niin kun vanhempiakin pelaajia jo. 3-5 ihan huipulla. Ja... Niinpä. Ei varmaan se ole enemmänkin semmoinen meme, että tota, ikä alkaa tulemaan, niin sitten tulee niitä kuitteluita enemmän. Että... Niin. Sitä... Joo. Mä toivon, että se muuttuu, että niin kuin voisi pelata, koska se tekee tästä ammatista semmoista niin kuin kilpapeliammatista paljon semmoisen niin kuin kestävämmän lähestyä. Kyllä. Että 30-vuotiaana ei olla silleen, että no niin, sinä oot nyt valmis. Niinpä. Ihan ehdottomasti. Kyllä siis minusta se on niin kuin tosi yksilöllistä myös, että jos pitää itsensä silleen, niin kuin pitää kuosissa, että pelaa paljon ja treenaa paljon, niin sitten niin kuin kyllä se ei se ikään mun mielestä mikään este. Sille, että tota, ei siinä ole mitään semmoista, että yhtäkkiä joku tota, maaginen juttu tapahtuu 30 sitten ei voikaan enää pelata. Että mun mielestä rupeaa niinku, tälleen, kun ikää tulee, niin rupeaa tekemään vaan viisaampia päätöksiä ja tulee sitä peliälyäkin siinä samalla. Sitten, ja tota, ei tee semmoisia niin hätiköityjä ratkaisuja niinku uran kannalta myöskään ja osaa jopa ajatella niinku järkevästi asioita. Mm. Niin saattaa olla jopa vaan, että niinku paremmaksi muuttuu sitten tietyllä tavalla, kun menee niinku, tulee vähän ikää. Että... Joo. No hei, ehkä me mennään, kun tämä on meillä ollut tapana niin tässä kanavalla, niin mennään kuitenkin tämmöinen terapia-aiheinen kanava, niin mennäänkö tota ihan
tehdään katsojat sille, että mennään Ville elämään eka vähän läpi ja sitten aika paljon tuossa puolessa välissä varmaan ruvetaan keskittymään tähän pelihommaan ja minusta on tosi, sulla on 5 vuotta kokemusta tuolta niin kuin huipulta, niin joo, niin, kyllä. Minkälaista se on ollut ja niin kuin mua aina kiinnostaa se, että minkälaista se on muissakin peleissä kuin CSS ja sä tiedät mitä se on ja miten sinun psyykkeellä siellä ollaan pärjätty, mutta joo. Minkälaista perheestä sä oot kotoisin ja mistä sä olit kotoisin sieltä pohjoisemmasta vähän? Joo, minä olen Sotkamosta on kotoisin ja ihan siellä isä, äiti ja mumma asustelee Sotkamossa. Sotkamossa minä tulin sitten Kuopioon opiskelujen perässä 2014, muutin sitten tänne ja sieltä on kotoisin. Olen ollut Sotkamossa rinteellä töissä ja kotihoidossa töissä jonkun aikaa. Tehnyt vähän sitä ja tätä. Joo. Silleen. Oliko sulla nuorena niin kuin harrastuksia? Niin kuin, oletko sä ollut kilpailullinen jo nuorempana muutenkin vai? No, on mulla nuorena ollut, siis ennen pelasin jääkiekkoa ja on soittanut viulua ja silloin ennen. Ja aina kyllä ollut se tietokonepelaaminen ollut niin kuin se huippu. Mikä ei ole kiinnostanut niin paljon. Et se on ollut niin kuin pienestä pitäen se, että aina on aina oikeastaan kiinnostanut pelata. Siis tosi pienestä pitäen. Et muistaa silloin, että kun oli CS 1.5 ja tälleen, niin käytiin uimassa kaveritten kanssa kesällä ja sitten oli heti kaikki, että no nyt mennään pelaamaan. Ja on se silleen, että se on aina ollut se kilpailullisuus ja se pelaaminen ollut lähellä sydäntä. Jopa ennen kuin sitä on itse tajunnut, että miten paljon se niinku merkitsee, niin se on aina ollut kumminkin se ykkösit. Oliko sulla sille, että vanhemmat toi tietokoneen tyyli, teillä oli terveisiä Uunolle, mutta oliko se niin, että siellä oli se tietokone sitten pienestä pitäen siellä käytettävissä sullakin? Joo, on ollut tosi pienestä pitäen, että ei ole ikinä ollut sille, että niin kuin, olisi vasta vanhemmalla iällä saanut tietokoneen tai tälleen. Olihan siinä jotkut rajat, että jos vaikka oli niin kuin sairaana koulusta, niin ei se oikein pelata tai tälleen, mutta kyllä se aina keino löytyi jotenkin, että miten sitä löytyi itsensä tietokoneelta. Mutta kyllä niin kuin tosi pienestä pitäen ollut tietokone niin pitkään kuin muistan. Joo. Mistä peleistä sä oot niin kuin aloittanut pelaamaan? No, Doom, Wolfenstein, sitten se, tai Half-Life silloin aiemmin. Ja kaikki FPS-pelit oikeastaan. Joo. Mä muistan silloin, kun mä olin pienenä, oli semmoinen kuin viestintäleiri tuolla Paltamon Mieslahdessa, ja meikä oli koko poppoon nuorin silloin, olisiko mä ollut joku 10-11, ja mä silloin pelattiin siellä, niin kuin, mikähän CS-versio oli, se oli joku, olisiko joku 1.5 vai aiempi, ja sitten siellä oli muut, oli jotain 15-16-vuotiaat, mä muistan sen, kun meikät piti niin kuin pistää servolle, koska en mä osannut käyttää mitään konsoleja tai mitään muutakaan. Mutta sekin oli hauska semmoinen muisto, että mä muistan siellä, että mä niinku periaatteessa pieksin kaikki niinku niistä vanhemmista, vaikka mulla ei ollut mitään semmoista niinku kokemusta, mutta se oli just se, ehkä se silmä-käsikoordinaatio tai se aimi, mikä siinä on, että sitten niinku tulee mieleen muistot niinku niin pitkältä ajalta, että silloin on jo huomannut, että kumminkin niinku pärjää FPS-peleissä hyvin. Joo. Mutta niitä Doomia ja Wolfensteinia ja CS ja semmoista, ja ihan niinku periaatteessa kaikkea oikeastaan paitsi ei oikein semmoisia niinku LOL ja Dotan tyyppisiä pelejä, että niihin on ikinä oikein päässyt. Joo. Kaikki tämmöinen niin kuin ammunta, tarkkuus. Joo, kyllä. Just semmoista niin kuin kiinnostanut aina. Joo. Mä oon kaikilta muitakin kysynyt, kun se joskus aina paljastuu, mutta että onko sulla ollut koulu aika helppo ja onko sulla esim. Ollut mitään kiusaamisjuttuja tai tämmöisiä? Ei ole, niin kuin, no minun ei ole kohdistunut silleen, niin kuin, kyllähän niin kuin yläasteella esimerkiksi, niin ainahan sitä on jonkunnäköistä niin kuin, nalijalua tai tämmöistä. Mutta ei ole niin kuin silleen niin kuin pahassa määrin, että ei ole esimerkiksi ikinä niin kuin ollut pelaamisen takia. Niin. Et meikäläinhän piti esim. Yläasteella itseäni ihan kuninkaana, kun kävi assemblylla voittamassa jonkun turnauksen. Mähän meni mitalikaulussa koulu. sitä ei niin kuin ole tosiaankaan silleen niin kuin mitenkään niin kuin katsottu alaspäin sitä pelaamista. Että silloin kun kaikki pelasi muutenkin tietokoneella silloin, mitä muistan, kaveripiiristä ja tuttavapiiristä, niin ei se ollut mitenkään semmoinen, että toi yksi pelaa niin kuin paljon. Silleen. Se oli aina kumminkin semmoinen tosi yleinen juttu. Että ei ole onneksi koulussa ei ollut mitään ongelmaa sen suhteen.
Mutta mä olin vaan tosi huono koulussa. Mä oon aina ollut älyttömän surkea niin kuin muuten. En ole pärjännyt silleen, en ole pärjännyt kovin hyvin koulussa ikinä. Joo. Joo, se on ollut mulla aina semmoinen. Sä et ollut mikään kova koulunkävijä, mutta sit sä... Jep. Sä sanoit, että sä menit opiskeleen Kuopioon sitten, niin menit sä sitten kuitenkin lukemaan jotain? No mä menin ensihoitoon ammattikorkeaseen, hyppäsin semmoiseen. Joo, sitä opiskelin, mutta se jäi kesken sitten mulla. Mutta se oli kumminkin semmoinen ihan... Kyllä siinä huomasi sen eron siihen, että viimeinen koulu, mitä oli käynyt, oli matkailualan vuokatissa. Ja sitten kun hyppäsi ensihoitoon ammattikorkeaseen, niin olihan se vähän silleen. Mutta se oli semmoinen niin kuin kutsumus. Mä oon ennen ollut sopimuspalomiehenä tuolla Sotkamossa, ja sitten käyn ensivaste kurssin siinä, niin sitten siitä on kiinnostunut ensihoidosta ja tälleen. Joo. Semmoinen. No, siis sä oot päässyt opiskelemaan kuitenkin ensihoitiksi, siinä on tosi vaikea päästä. Ensimmäisellä kerralla pääsin, ja se oli ihan hauska juttu, että on sinne aika vaikea päästä, mutta se on varmasti, kun on kumminkin silleen sosiaalinen ihminen, ja on se auttamisen halu ja tälleen, niin sitten ne kahtoo niin kuin haastattelujen perusteella. Että eihän mulla mitään hirveitä papereita ollut, kun just ne matkailualan paperit sieltä vuokattiajalta. Mutta joo, kyllä, pääsin ja mukava, että pääsin, koska sieltä jäänyt tosi hyviä ystäviä tänne Kuopioon ja silleen. Niin ollut kyllä silleen niin kuin tosi hyvä päätös, vaikka se jäikin kesken sitten, että tuli lähettä. Joo. Sä kävit sitten niinku ammattikouluun sen matkailualan? Joo, sen kävin Vuokatissa silloin 2008 aloitin ja 2011 valmistuin. Sen kävin matkailupalvelujen tuottajaksi. Olihan sekin vähän hauska, koska se oli periaatteessa ainut koulu, mikä oli niinku Sotkamon Vuokatti-alueella. Ja sitten kun yläasteella tehdään näitä päätöksiä, niin mä ajattelin, että en minnekään Kajaanin jaksa lähteä opiskelumatka on niin pitkä, koulumatka niin pitkä, niin mä menen vaikka tuonne matkailualalle. Tälleen tehdään tulevaisuuden näitä päätöksiä. No oot sä ainakin matkailu paljon. No joo, kyllä. Vähän eri mielessä, mutta... Kyllä, jotakin hyötyä ollut siitä. No missä kohtaa siinä niin kuin nuorena yläaste ammattikouluikäisenä, niin sä rupesit niin kuin huomaamaan, että tästä, niin kuin, tässä pärjää näissä peleissä ja mitä peliä sä pelasit siihen aikaan? No kyllä mä huomasin silloin 1.6 aikaan yläasteella periaatteessa alkoi huomaa, että se pärjää niin kuin hyvin. Ja ei kuitenkaan ihan, no siis silloin pelattiin tietenkin noita gattereita noiden Suomen parhaiden pelaajien kanssa. Siinähän sitä oppi hyvin. Mm. Että se oli silleen hyvää aikaa, että pääsi niin kuin pelaamaan heidän kanssaan ja oppimaan, ja niin sitä oppii, kun pelaa parempia vastaan. Mutta siinä sen huomasi sitten niin kuin yläaste ammattikoulussa, että niin kuin on sille niin kuin hyvä pelaamaan, mutta ei se vielä kertonut kumminkaan mitään sille, että niin kuin siitä voisi tulla, kun e-sport silloin ollut vielä niin kuin mikään niin kuin iso juttu. Ja ei silloin ollut tosiaankaan niin hyvää lähellekään kuin, niin kuin esimerkiksi Suomen parhaat CS-pelaajat tai tälleen näin. Mutta siinä alkoi kumminkin huomaa, että erottuu niin kuin muusta. Joo. Niin kuin muuta väestöstä aika paljon sitten, että niin kuin pärjää semmoista perustalla ja paremmin noissa peleissä. Eli säkin oot aloittanut CS:stä. Niin no periaatteessa joo, kyllä, siis CS:ssä joo, kyllä. Et se oli se meikän niin kuin ponnistuslauta, että siitä pääsi sitten niin kuin ponnistaa, että se oli se CS se ykkösjuttu silloin ennen. Kiersitkö se niin kuin CS:n kanssa sitten niin kuin jotain joukkueita ja turnauksia ja... Ja... No me periaatteessa käytiin niinku Assemblylle ja Landrekeille, tälleen Suomen sisällä käytiin pelaamassa, että niinku Assemblyn tuossa Pro-kompissa käytiin silloin aiemmin CSGOssa, ja se oli semmoinen aika, että silloin yritettiin päästä siinä CS:ssä niinku huipulle, pelattiin ihan niinku Nasu ja Spike on varmasti monelle tuttu, ja entisiä CS-pelaajia, niin heidänkään oli tiimi CSGOssa silloin aiemmin, mutta ei sitä sitten oikein tullut mitään, mutta sitten tuli myös nämä opiskeluhommat, ja ne sitten pelasin vaan kasuaalisti niin kuin sen jälkeen sitä CS. Et en, niin kuin silleen, en miettinyt, että jossain vaiheessa menin jonnekin muuhun peliin ammattipelaajaksi. Ei ollut ikinä semmoista niin kuin ideaa. Niin, että sä vaan niin kuin silloin vähän niin kuin sit lopettelit jotenkin sitä. Oliko sulla joskus haave tulla niin kuin CS-ammattilaiseksi tai... Joo, kyllä, oli ehdottomasti. Oli, että kyllähän se oli, silloin fanitettiin niin tosi paljon niin näitä suomalaisia CS-pelaajia ja muitakin CS-pelaajia, niin
olihan ne isompi kuin se siis suurempi kuin Jumala tota meikäläiselle ja ihan siis niin kuin älytöntä fanitusta. Ja kyllä silloin mietit, että ei hitse, toi olisi niin kuin tosi siistiä. Ja, ja tota, sitten pelattiinkin myös sen mukaan tosi paljon ja yritettiin sitä, vaan se ei kumminkaan onnistunut CS-hommasta. Joo. Ketä sä fanitit Suomesta? No aika montaa kyllä. Kyllä niin kuin kaikki tämmöiset Nasu ja Lurppis ja tota, kaikki Spikeone ja Tihoppi ja Ruuit. Ja oli niitä siis niin kuin tosi paljon. Joo, näitä sen aina tunnettuja. Kyllä, että tota, ne oli silloin jo. Silloin tota, tosi, siis tosi paljon katsoin ylöspäin niitä. Joo. No, sit sä lähinnä varmaan rupeaa tässä jo kiinnostamaan, että missä vaiheessa sä oot niinku siirtynyt sit pelaan, miten sä päädyit pelaan Rainbow Sixiin ja mikä tarina siinä on? Ja onko siinä välissä ollut jotain muuta? Siinä ei välissä ollut mitään muuta. Siinä oli vaan sitä, tota, mä olin siis sotkemossa silloin rinteellä töissä, tai vuokatissa rinteellä töissä, ja sitten mun serkku tuota sanoo, että lataa tämmönen Rainbow Six Siege, että tässä on tämmönen free weekend, että tää on just tullut peli. Että lataa, oliko se betassa tai jotain tämmöistä, ja että lataa tää ja kokeillaan. Ja, no, sit mä lataasin ja pelasin pari tuntia, ja oli, että ei, toi on ihan paskapeli, ja mä poistin tota sen sitten, ja kun ei niinku CS:ää pelannut, CS on paljon sellaista lineaarisempaa, tai sille, että ei sillä kukaan roiku missä ikkunassa ylös alas köydessä ja ammut, että se oli niin outoa. Mä olin sitten, että ei kiitos, tämä ei ole mulle, ja mä poistin sen pelin sitten, ja sitten meni joku viikko, niin sitten uudelleen tuli, tota, sit tuli uudelleen viesti, että no voitko lataa nyt uudelleen, että ei ole muutakaan tekemistä, että mennään pelaa uudelleen. Sitten mä latasin uudelleen sen, ja menin pelaa, ja no sitten me tehtiin semmoinen tiimi Serkon kanssa ja tota, parin kaverin kanssa, ja ihan ruvettiin pelaa tämmöisiä community-kuppeja, joka sunnuntai oli semmoinen Go For-kuppi, niin niitä, ja tota, ihan niin kuin kieliposkella pelattiin tietenkin, ei ollut mitään silleen. Mutta sitten se vaan niin kuin, me pelattiin varmaan joku 6 kuukautta reilu sillä porukalla ihan kasuaalisti. Ja tota, sitten yksi mun tuttu pannari tota, joka pelasi silloin jo Rainbow Sixia vähän kovemmalla tasolla, niin se tunsi mut CS-ajoilta ja ne tarvitti yhtä pelaajaa. Niin se sitten kysyi, että haluaisit tulla niin kuin, tota, trialaamaan tota meille. Ja sitten mä niin kuin, se oli vielä hyvä, kun mä olin niin kiintynyt siihen meidän kaveriporukkatiimiin, josta mä olin, että en mä millään malta tästä lähteä, kun on niin kiva pelaa, mutta sitten se oli kuitenkin sellainen mahdollisuus mennä se vähän niin kuin jo, ei sitä voinut silloin vielä kutsua ammattipelaamiseksi, mutta semmoiseen niin oikeaan tiimiin, oikeaan joukkueeseen. Joo. Niin tota, meikä sitten meni sinne ja siitä sitten lähti. Se oli mun ensimmäinen semmoinen niin kuin oikea joukkue. Mä oon ihan siikeä, siis mä oon tyyliin kerran kokeillut Rainbow Sixia. Rainbow Six-pelejähän oli ajat sitten, minä kun olin nuori. Kyllä. Ne oli niin kuin ihan edelläkävijöitä, aina Tom Clancy's Rainbow Six. Ja jep, niitä pelat, ei ne ollut nettipelejä, mutta mä tykkäsin niistä hirveästi. Mutta tuohon minusta tuntuu, että mulla on ollut iso kynnys, koska siinä on niin paljon kaikkea. On, siis se on, se tekee sitä pelistä just vaikea. Silloin kun minä aloitin sen, kun se tuli, siis se oli 20 kertaa helpompi aloittaa siinä, koska eihän siinä ollut niin paljon operaattoreita. Niinku hahmoja, millä pelata sillä. Se oli paljon simppelimpää. Oliko siinä joku 3 vai 4 niitä? Tällä hetkellä monta 10 niitä on. Joo. Se on tällä hetkellä vähän silleen, että tosi vaikea jollekin, joka aloittaa sen, niin on sinne, niin kuin, siis menee varmaan vuosia, niin kuin oppii kaikki niin kuin jutut edes mitenkään. Niin, tota, silleen, että itse aloitin hyvän aikaan, mutta ei se niin kuin nytkään mahdoton tietenkään ole, jos se aloittaa, niin että siinä tulee hyväksi. Siinä on vaan paljon enemmän opittavaa tällä hetkellä. Joo. Tota, tähän väliin voisi ottaa semmoisen ihan, jos pystyisit jotenkin kertoa, että mikä Rainbow Sixissä, niin kuin, mikä siinä on se yleisin niin kuin pro-pelisysteemi, onko se niin kuin CS-tyyli, yritetään pommipläntätä, ja että mikä Joo. siinä on niin kuin erikoisuus verrattuna CS:ään, sitä niin kuin moni varmaan miettii, että on nähnyt niin kuin sitä paljon. Ja, niin. Kyllä, no kyllähän niin kuin, eihän ole, siis semmoista peliä ei ole toista kuin, niin kuin Siege, että siinä on niin paljon kumminkin. Sä voit niin paljon soveltaa periaatteessa siinä. On eri operaattoreita. Ideahan on sama. 5 vs 5, pommi pläntitään, pommi puretaan. Niin kuin tälleen. Se on Joo. sama. Mutta hitaammat rundit, se on 3 minuuttia per rundi siinä. Joo, se on vähän ja taktisempi tota, heti jotenkin. Joo, kyllä. Ja siinä on niin paljon sitä ulottuvuutta siihen, että sä voit, niin kuin, vaikka on pelannut 5 vuotta nyt joka päivä sitä peliä, niin silti löytää koko ajan semmoista, että ei hitto, tässä voi tehdä tälleen ja tässä voisi tehdä tälleen. Sä voit koko ajan tehdä jotain uutta siinä. Niin se on varmaan se, miksi Siege on niin tota,
erikoinen ja uniikki peli, koska siis siinä on vaan niin, niin loppumaton määrä niitä juttuja, mitä sä oot vaikka niin outplay tai jonkun tai soveltaa jotain juttuja tälleen näin, niin siis se on joo. Vaan, se tekee siitä mielenkiintoista. No miten siis sä vertaat niin kuin CSS-sana puhutaan hirveästi aimista ja reaktionopeudesta, onko se samanlainen yhtä raaka peli siinä? Mun mielestä se kulkee käsi kädessä, että jos sulla on niinku, jos sulla on vaikka hyvä peliäly, mutta sulla ei aimi, niin ei se oikein vie mihinkään, sitten tulee tukkaan kaikissa dueleissa, mutta sitten jos sulla on taas hyvä aimi ja sulla ei yhtään peliäly, niin ei sekään sitten niinku vie oikein mihinkään. Et mun mielestä pitää olla niinku, kyllä siinä niinku hyvä reaktiokyky ja hyvä aimi on niinku kaiken perusta periaatteessa, että sitten niinku, siis se on niinku, se vaaditaan, jos sä ajat olla ammattipelaaja, totta kai. Mutta sitten niinku, kyllä peliälykin kyllä kulkee niinku, ihan käsi kädessä niinku, niiden kanssa, että sulla pitää olla, jos ajatellaan hyvää pelaa, niin kumminkin semmoinen koko paketti kunnossa, että ei voi olla niinku, jompaa kumpaa. Mutta kyllä se on niinku, erittäin tärkeää siinä, että sekin on semmoinen one shot headshot peli, joka meinaa sitä, että yhdestä kudista tuonne temppeliin kuolee siinä. Ai niin, siinäkin niin, on ihan sama, joo. Joo, niin joo. Se on myös sitten sille, että siinä ei hirveästi sitten niinku, varaa virheisiä siinä mielessä, että kyllä se... Niin kuin kaikki prot ampuu niin kovasti tossakin pelissä, että se on vähän niin kuin, se on aika, sit puhutaan niistä niin kuin reaktioajasta ja näistä enemmänkin. Että. Joo. Ja se niin kuin, sen mä huomasin, että se oli jossain vaiheessa, niin se oli niin kuin ihan valtavia oli ne katsojamäärät siinäkin niin kuin pro-matseissa. Nyt ne on kasvanut hälyttävästi niiden droppien takia varsinkin. Et nykyään kun on tullut dropit niille kanaville, että jos katot, niin saat kaikkea eSports-backia tämmöistä. Niin nythän ne on katsoluvut niin kuin taas niin kuin mennyt tosi korkeiksi. Ja se on tosi hyvä huomata, että juu, ne on korkeat. Se peli vielä elää. Tämä on ihan tämmöinen hatusta heitetty. Mulla on jäänyt mieleen joistakin tyyliin E3-messuista, että aina niin kuin Ubisoft niin kuin joka vuosi julkaisi jotain uutta niin kuin aina niitä operaattoreita. Ja se aika aktiivisesti muutti sitä peliä. Joo, nykyäänkin tulee. Siis nykyään tulee joka season, tai silleen niin kuin, onko se nyt 3 kertaa vuodessa, miten tulee... operaattorit, vai mä en ole tällä hetkellä tästä vuodesta, en nyt tiedä, kun ne on vähän muuttanut sitä hommaa, mutta siis kyllä nyt operaattorit tulee jonkun, siis suunnilleen joku, mitä 4-5 kuukauden välein, joo, tulee aina uudet operaattorit, ja sitten tulee joku mappi rework tai uusi mappi, ja kyllä niin kuin muuttaa, ja siis meta muuttuu tosi paljon, mikä on tosi hyvä myös, että se pitää sen pelin niin kuin freesinä, että ne nerfaa ja buffaa tiettyjä operaattoreita, ja se muuttuu ne niin kuin ne muuttaa sitä metaa aika oikeaan suuntaan tällä hetkellä. Ja ne tekee sitä pelistä. Että tällä hetkellä siinä on vaan se niin kuin, koodariongelma on tosi iso siinä. Että ai se siinäkin on se sama. Joo, että se syö tosi paljon sitä. Mutta muuten niin kyllä ne pitää sen pelin niin kuin, kiinnostavana just sen takia, kun ne tekee niitä muutoksia ja ne niin kuin, lisää siihen kaikkeen. Joo. Pysyy se mielenkiintoista. Tuostahan niin kuin CS Valve ei kritisoi ihan paljon, kun se... Niin hitaasti reagoi asioihin, ja ne reaktiot on sitten niin kuin ihan sata, että yhtäkkiä että valmentaja ei saa olla enää jossain jutussa. Tai jep, kyllä. Niin kuin ihan massiivi, ja hirveän pitkään saattaa olla samat kartat, ei tehdä mitään niille. Kyllä, on Ubisoftilla vähän samaa ongelmaa ollut sen kanssa, että niin kuin jotkut asiat on ollut vaan niin älyttömän kauan, jotkut bugit ja tämmöistä, että ei vaan tullut mitään muutosta niihin. Että se on vaan niin kuin tosi paljon vaikeammin tehty se homma, kun kaikki luulee, että joku tietty bugi on niin kuin helppo korjata. Mutta esimerkiksi Rainbow Six Siege, kun se on tehty Assassin's Creedin engineillä alun perin. Ja se on kuulemma vähän semmoinen, että jos sillä on joku ongelma, niin se on tosi vaikea korjata, koska pitäisi tehdä tosi paljon asioita uudelleen. Niin pienetkin ongelmat voi olla vähän vaikeita korjata, mutta kyllä niin kuin sen tiedän Ubisoftin... hommista, että ne kyllä yrittää tosi paljon ja ne tekee tosi kovasti duunia. Että on ollut siellä Montrealissa niiden HQ:ssa kattomassa. Kyllä ne, siis on ne tosi niin kuin, rakastuneita siihen duunia. Kyllä ne tekee niin kuin, ihan älyttömästi duunia ja yrittää korjata, mutta sitten kun se on helppo täältä kommentoida sille, että miksi siinä on korjannut tämmöistä juttua vaikka tälleen. Ja sitten kun jos miettii vaikka jotain koodariongelmia, niin sitten jotkut, mitkä tekee vaikka skinejä siihen peliin niin, ja tekee vaikka muuta, niin sitten ne saa viestiä, että miksi te korjaa, niin kuin, niillä on oma tiimi tietenkin joka paikkaan. Mm. Niin oma tiimi koodareille, oma tiimi tähän näin. Ja sitten ne saa vähän turhaakin semmoista vihaviestiä sitten jotkut. Että kyllä ne yrittää parasta kuin. Joo.
No hei, sit sä pääsit siihen hyvään joukkueeseen, niin miten sitten, miten sun peliura eteni? Se oli se, just missä oli se pannari. Pannari, joo, siihen pääsin ja no siinä pelattiin ja eihän me hirveän hyvin pärjätty, mutta kumminkin saatiin sitten semmoinen organisaatio kuin Playing Ducks siihen alle ja olihan se siistiä, kun eihän me, saatiinko me joku 200 euroa siitä, niin kuin, jotain tämmöistä ja pelipaidat ja tällennä ja olihan se kiva mennä kirjastoon ja tulostaa soppari ja sitten oli silleen, että mulla on nyt vaan niin kuin ammattipelaaja nyt tälleen, mutta se kesti nyt jonkun aikaa ja sitten meinasin jo laittaa, oikeastaan sitten kun me ei pärjätty oikein kunnolla sillä tiimillä, niin mä olin sille, että pitäisikö nyt tämä lopettaa tämä pelaaminen, että ei tästä nyt aio tulla sitten mitään. Mutta sitten toi Sisu, jos tuli sitten myöhemmin Ense, niin ne pojat kysyivät, että ne oli silloin myös tosi korkealla pelaa siinä, niin ne kysyivät, että no haluaisitte tulla vaikka sitten niin kuin penkille, meidän penkille, että jos me tarvitaan sua, niin sun ei tarvitse tulla treeneihin tai mitään, mutta tuu penkille. Ja jos sattuu, että joku ei pysty pelaamaan, niin tuut sitten pelaamaan. Ja sitten mä olin, että no, toihan sopii hyvin, että toi passaa. Ja sitten meidän tiimissä oli semmoinen kuin Pöytäkiven Riku, joka on ihan olympiatason uimari. Ei sitä kaveria näkynyt servulla, kun se polski altansa. Ja sitten oli, että ensimmäistä pelistä lähti, että Ville, miten olisit, tuutko pelaamaan. Ja no ei, katsin, että mennä vaan. Ja en mä sitten skipannut yhtään peliä, mä olin sitten saman tien lineissä. Ja sitten jatkoi heidän kanssa taas pelaamista. Ja siinä me pärjättiin tosi hyvin. Meillä oli semmoinen hauska putki sillä tiimillä, että me päästiin aina niinku noille Pro-liiga-finaaleihin. Me voitettiin aina kaikki pelit netissä, päästiin Pro-liiga-finaaleihin ja sitten hävittiin LANissa ensimmäinen peli ja jouduttiin kotiin. Se oli semmoinen meidän semmoinen kirous. Ja ai se oli niinku ihan vakio jotenkin se. Joo, se oli vakio. Oltiinko me joku 5-6 kertaa varmaan LANella käytiin ja otettiin turpaa siellä. Se kirous kesti kauan, mutta onneksi se päättyi, että voitettiin sitten vihdoin. Miten teillä kesti niin kuin jotenkin psyyke siinä joukkueessa, kun oli tämmöistä? No meillä oli niin hyvä ilmapiiri siinä. Siis me oltiin niin kuin tosissaan silleen niin kuin frendejä ja silleen tuntui, että pelattiin tosissaan, mutta ei tosissaan. Silleen, että niin kuin, me pidettiin kuitenkin hauskaa ja sävittiin rundeja ihan sama. Ei haittaa. Korjattiin ne hommat ja ei se ollut vielä niin totista silloin lähellekään, kuin mitä se on nykypäivänä. Että se oli semmoista niin kuin enemmänkin, niin no, voi sanoa, että se ei ollut niin totista. Se oli niin alkutekijöissä se Rainbow Six eSports vielä silloin. Vaikka te kävitte jo ulkomailla laneilla. Joo, se ensimmäinen lanitournament, kun mentiin Katowiceen niin Puolaan pelaa Pro League-finaalit, niin se oli semmoinen pieni studio, ja siellä oli ainoat katsojat, oli semmoinen niitä työntekijöitä, mitkä siellä studiossa oli työskentelemässä. Siellä oli joku 20 ihmistä siellä penkeillä, ja pari tyyppiä, paikallista tyyppiä. Ei sillä ollut mitään sen kummempaa. Että se on niin pienestä lähtenyt se e-sports. Mutta se oli kuitenkin silleen huikea juttu päästä pelaamaan sinne niin kuin ulkomailla. Ja ehkä sitten se konkretisoitu se fiilis, että ei hitto, että onko mä nyt niin kuin ammattipelaaja. Mä oon aina miettinyt, että missä kohdassa niin kuin teet sitä duunia työksi. Niin. Ja itselläkin on aina semmoinen, niin kuin vanhemmille semmoinen näyttämisen halu, niin kuin isälle ja äidille on aina semmoinen, että niin kuin, niin kuin missä kohtissa voit sanoa, että mä oon niin kuin periaatteessa onnistunut. Mm-hmm. Et ehkä se, kun pääsin ulkomaille ensimmäisen kerran, oli se, että tää on muuten maksettu matka, mun ei tarvitse maksaa mitään, ja mä sain jopa täältä, vaikka mä hävitin, niin mä sain jotain käteenkin täältä. Niin. Et ehkä se oli se semmoinen piste, että niin kuin, se teki semmoisen tietynlaisen helpotuksen itselle, että niinku tästä voi oikeasti tullakin jotain, kun pääsee ulkomaille ja niinku sit niinku konkreettisesti se ammattipelaaminen siinä. Oliko se sitten aluksi, niinku, sä sanoit, että aluksi hävittiin laneilla matsit, niin oliko se jotenkin, että se, mikä siinä tapahtui, että onlineissa se oli helpompaa? No me ei vaan pärjätty. Me vaan sultiin siellä lanissa ja ei vaan niinku. Ei päädyt. Aina päästiin laneille, aina päästiin niin kuin finaaleihin, mutta aina hävittiin. Joo. Ja sitä kesti aika pitkään, mutta se oli aina sama juttu. Joo. Se oli aina vaan niin kuin parhaamme yritettiin. Just sillä sisulla. No just sillä sisulla, joo, kyllä. Joo. Ja kumminkin tiedettiin, että päästään niin pitkälle, niin oli sitten, että miksi niin kuin, tai ei ollut kellään semmoista fiilistä, että se niin kuin lähtee sitten niin kuin pois siitä pitkään aikaa. Et oli kumminkin sille hyvä porukka ja pärjättiin, niin mikä siinä. Joo. Sitten saatiin vielä Ense sinä alle
siinä sitten, että... Miten se semmoinen tapahtui? Tuliko se tietenkin, vähän kävitte neuvotteluita ja... Joo, siis Niklas Vilki, mikä on ensimmäinen, sehän on, siis mehän ollaan pelattu just Gifus, se oli meidän... No niin, minä muistelin, että hän pelasi samassa. Just, kyllä. Joo. Niin hän oli se meidän neuvottelija siinä ja hän hoiti sitten nämä hommat, mutta tosiaan Niklas, niin hänen kanssa sitten, tai hän sitten hoiti nämä hommat ja sitten me päästiin niin kuin ensin pelailemaan. Joo, no nyt mulla yhdistyy paremmin, kun Niklas on kertonut mulle joskus siitä. Joo, terveiset kyllä. Niklakselle siitä hetkestä. Ja sit se vähän helpotti teillekin, kun sai niin organisaation taustalle. Ja... Joo, kyllä. Sitten tuli myös semmoista, niin kuin saatiin bootcamp-paikka ennen turnauksi päästiin Vantaalle bootcampeille. Ja sitten tuli muutenkin semmoista vähän, niin kuin, miten se sanoisi, oli siinä organisaation tyyppejä, mitkä auttoi tosi paljon niin kuin henkisten puolten kanssa, niin kuin, että tsemppasi turnauksiin. Ja on siinä joku semmoinen juju, kun sä saat sen organisaatio, että sä pelaat jollekin, niin kuin, jollekin tietylle organisaatiolle, niin se luo jotain semmoista, jotain motivaatiojuttuja, miksi sitä voi kutsuakaan, mutta sulla on joku tarkoitus sitten. Mites niin kuin henkilökohtaisella tasolla, niin missä vaiheessa, oletko tuossa vaiheessa huomannut, että sä niin kuin pärjäät niin kuin itse niin kuin henkilökohtaisestikin tosi hyvin niin kuin maailmalla, vai miten sä ajattelet niin kuin omaa semmoista pelitaitoa? Ja... No silloin ensi aikaan, niin silloin näkisin, että olin varmaan niin kuin ihan maailman parhaiden pelaajien joukossa. Et siihen aikaan mä pelasin ihan älyttömästi ja tein sen duunin, mikä vaadittiin, ja sitten huomasin, niin kuin, kuulostaa tyhmältä sanoa, että niin kuin, sille itse kehulta, mutta siihen aikaan se niin kuin, jotenkin kuulin sitä muiltakin, että näin on, ja sitten tuntui, että tässä pärjää niin kuin, tosi hyvin, ja niin kuin, se oli vaan se niin kuin, henkilökohtainen taso, tuntui silloin niin kuin, tosi korkealta. Joo. Että ehkä se oli vähän sitten, että itse oli ehkä vähän jopa aikansa eellä siinä vaiheessa, että muut otti sitten jossain vaiheessa kumminkin kiinni ja näin, mutta kyllä silloin tuntui, että niin kuin tosi paljon niin kuin pärjää, että se oli silloin se taso oli semmoinen, että ei kyllä pelännyt ketään ja näin poispäin. Niin miltä se tuntuu olla semmoinen jossain pelissä niin kuin oikein tietää, että yksi maailman parhaita? Voisi sanoa, että CS:ssäkin kaikki aina tietää, että ketkä on ihan niitä parhaita. Onko siinä semmoinen itsevarmuus niin kuin ihan tapissa ja uskaltaa haastaa pelissä ja... Ehkä se on siinä se luo sitä, että jos tiedät, että jos asiat menee vaikka vituiksi tässä, jos menee asiat häneksi tässä hommassa, niin tiedät, että kun kysyntää riittää varmasti. On sitten semmoinen fiilis siinä. Ja sitten mä siirryin sitä ensistä, sitten kun me voitettiin Pro Liga Brasiliassa, niin sitten siirryin Pentaan, joka oli myös, Penta oli myös semmoinen hallitseva, tai semmoinen tosi, no voisi sanoa, että mä olen paras joukkue silloin, siirryin sitten siihen ja olihan se aika, niin kuin, jos miettii Pentassakin, niin eihän me pelätty ketään. Se oli se itsevarmuus, ja me oltiin periaatteessa voitettu monet pelit jo ennen niiden alkua edes, koska kaikki pelkäs meitä. Joo. Niin se olihan semmoista momentumilla ratsastamista siinä vaiheessa, että niin kuin, ei, siis se oli vaan, se itsevarmuus oli vaan niin korkealla silloin, että ei sitä silleen. Kiitti Xenomuten raidista, ja sitten seuraava kysymys. Miltä tuntuu, kun siis te voititte sillä sisulla, menisimme Gifulla, Pro-liigan. Siis se on niin kuin, vastaako se vähän niin kuin CS, että Pro-liiga, että maailman niin kuin huiput on siellä? Ja... Joo, ESL Pro-liiga, kyllä. Se oli silloin, 2017 lopussa, niin mentiin Brasiliaan Sao Pauloon. Mentiin sitten taas Pro-liiga-finaaleihin, sitten olikin yllättävä homma, kun voitettiinkin ensimmäinen peli, eikä tiputtukaan pois. Ja kyllähän se tuntui, jos miettii, että kumminkin on voittanut Invitationalin ja Pro Leaguet, niin ei edes Pro Leaguen voittaminen tuntunut niin hyvältä kuin se ensimmäisen pelin voittaminen siellä, koska oli niin kauan oltiin niin kuin, treenattu, niin kauan oltiin käyty turnauksissa ja yritetty. Ja sitten kun voitettiin se eka peli siellä, niin... Millään muulla ei ollut enää mitään väliä, koska se tuntui, että olisi voittanut sen turnauksen jo. Joo. Se ensimmäinen peli. Ja eihän kukaan ollut prepannut meitä vastaisesti siellä. Kaikki oletti, että niin kuin me hävitään se eka peli. Niin sitten kun me voitettiin se eka peli, niin kellä ei ollut oikeastaan mitään valmista, niin kuin
kuka ei ollut valmistautunut meitä vastaan, koska ne luulivat, että me hävitään sen. Joo. Niin sitten me vaan niinku voitettiin. Siis te voititte koko sen turnauksen. Joo, me voitettiin se Pro-liiga siellä sitten ja tota, ja joo, kun... se oli 2000. Hmm. Sitten sä meet kotia kohti, niin joku päivä tulee sähköpostia tuolta Pentalta, että mites? Joo, tota, no se oli itse asiassa sille, että mä olin vielä Kuopiossa baarissa silloin yksi kerta ja tota, pikku tuiskassa siinä ja sit tota, mä tunsin kumminkin Pentan tyypit hyvin. Tunsin niinku, Fabian oli silloin toi in-game leader ja kyllähän se oli pitkä jo kysely mua tiimiin, niinku silleen, että vähän, tai välillä vitsailukin, kun ollaan nähty eventä, että milloin tuut tänne ja näin. Sitten se vaan pisti, että miten se olisi nyt, että jos niin kuin, tehdään konkreettiseksi tämä homma ja tuut nyt oikeasti tänne näin. Ja... kyllä mä tiesin, että vaikka me voitettiin Pro League-finaali niin kuin ensellä, niin Penta oli silti parempi tiimi. Kyllä mä sen tiesin, niin kuin, että vaikka se meni tälleen. Tosi moni ihminen silloin niin kuin kyseenalaisti minun tota, muutosta, että minkä takia sä teet tälleen näin. Ja tosi paljon sä vihaakin silloin niskaa siitä, että miksi vitussa sä jätät suomalaisen jengiin, millä te voititte, ja käännät niin kuin takiin. Mutta kun ihmiset ymmärrät, että pitää välillä ajatella niin kuin itteensäkin ja niin kuin bisnespuolta ja, kyllä. Ja niin kuin tämmöistä näin, että koska sitä tehdään kumminkin niin kuin eläksemme, että se on se duuni, että kaikki haluaa tehdä duunina sitä hommaa. Ja tota, niin mä sitten, se oli aika iso kynnys tietenkin silleen sanoa niin kuin ensin porukalle, että nyt olisi tämmöinen homma näin, että meikäläinen lähtee tästä sitten eri osoitteeseen. Ja. No sitten menin Pentaan ja siinä sitten sehän meni sitten aika silleen hyvin, että tota, pari kuukautta harjoiteltiin ja voitettiin maailmanmestaruus sille Pentalle sitten. Että se meni oikeastaan vähän tota, voi sanoa, että vähän liiankin hyvin jopa. Että. Maailman mestaruus. Onko teillä ihan niin kuin, sen niminen turnaus vai onko teillä joku tietty turnausajasema? No se on Invitational, miksi kutsutaan. Se on semmoinen jokaisen siekepelaajan tota, unelma. Märkä uni, että kyllä se on semmoinen, että kaikki haluaa voittaa Invitationalin siekessä. Pro League on semmoinen, että jee, hyvä, jes, että ollaan, niin kuin, ollaan voitettu. Onhan Pro League voittaminenkin niin kuin, tosi huippujuttu. Mutta Invitational on sitten taas semmoinen, että siinä on sitten taas niin kuin, tuplasti, tai siinä on Invitationalissa on niin kuin, älyttömästi enemmän niin kuin, jengejä, ja se on sitten taas niin kuin, ne on ne isoimmat kisat, mitä siekessä on. Se on vähän niin kuin major CS:ssä. Joo, kyllä. Invitational oli just se kaikista iso. Ja tota, se oli sitten Montrealissa Kanadassa se homma. Ja sitten siellä. Sitten sä voitit niin kuin peräkanaan nämä kummatkin periaatteessa. Joo, kyllä. Eri joukkoissa. Että pelasko Pentassa sitten niin kuin maailman ihan parhaita pelaajia, niin kuin 5 kappaletta? Joo, kyllä. Kyllä niin kuin Pentassa oli, että... niin kuin, esim. Pengu, mikä on siekelegenda, nyt jäi eläkkeelle tota hänkin, niin hän pelasi siinä. Ja kyllä, niin kuin, kyllä se oli se tiimi semmoinen, että me ei, niin kuin, ei hävitty oikeastaan. Esim. Kun me mentiin bootcampille niin kuin tuonne Saksaan ennen turnausta, niin kyllähän se niin kuin itsevarmuus oli aika katossa. Mutta no bootcampilla oli kyllä pari semmoista harjoitusta, mitkä me hävittiin sitten aika karusti. Ja sitten se loikin vähän semmoista, Pentassa ei pakosta ollut semmoinen... tota, se ilmapiiri ei pakosta ollut mikään kaikista paras siinä joukkueessa. Että se oli tosi semmoinen vaativa ja siinä niin kuin Fabianin johtamistyyli oli vähän semmoinen, että niin kuin vähän huutamisen kautta ja, tota, ja tälleen näin, että perkele homma pitäisi jollain tavalla toimimaan. Mutta se homma myös sitten toimi. Että sitten niin meillä vaan niin kuin, oli roolit niin kohillaan. Meillä synkkäsi niin, kuin, niin kaikki roolit. Et en mä voi sanoa, että me oltiin mitään sille, mä olin heidän kanssa mitään hyviä frendejä, niin kuin läheskään niin hyviä frendejä kuin ensis niin kuin oltiin. Niin. Mut me oltiin vaan niin kuin, silleen ihan helvetin hyvä joukkue. Joo. Ja se vaan, se homma toimii. Ja sitten kun mentiin Kanadaan, niin se huomasi siinä, että kun alettiin pelaa siellä, niin joo. Se oli kuin mikä pitkä taival, että siinä pelattiin pari viikkoa, kun Kanadaskin ensin pelattiin kaikki group stageit ja nämä, niin totta, kyllä siinä huomasi vaan, että ei helvetin, että tämä on aika helppoa. Että... Hävisittekö te siellä niin kuin yhtään matsia? Ei hävitty. Joo. Me kyllä niin kuin voitettiin ihan hyvin, mutta se oli se finaali oli ehkä niin kuin semmoinen, voi ylpeilyllä sanoa, että se oli tota, paras 5:stä se finaali, ja me oltiin 0-2 häviöllä, ja me voitettiin 3 putkea sen jälkeen. Niin se oli se comeback, mikä tehtiin siinä, niin vaikka itse pelasi siinä, niin voisi sanoa, että se oli varmaan niin kuin silleen tietyllä tavalla esports-historiaan niin kuin tota, merkittävimpiä comebackkeja ikinä, koska siinä on periaatteessa niin kuin, ei vastusta tarvitse enää kuin yhden kartan, ja teidän pitää voittaa 3 putkea, niin on se silleen, että
että siinä vaiheessa ei ole hävitty vielä henkisesti sitä hommaa, niin sille oli onni, että se kääntyi sitten ja voitettiin lopulta sen. Joo. Ja sitten sä voitit maailmanmestaruuden. No joo, kyllä. Ja sieltä tulee jonkin sortin sekki taskuun vielä, kun lähtee kotiin kohti. No joo, silloin ei tullut vielä niin paljon kuin nykypäivänä. Kyllä se koko ajan menee ylöspäin, mutta kyllä se kumminkin jäi taskuun. Tietenkin Suomessa saa maksaa myös ihan hyvin veroja. Voi sanoa, että ei sitä nyt hirveästi siitäkään juhlimista ollut, että verojen jälkeen. Mutta kumminkin, että tuli sitten niin kuin voitettua se, ja sitä varten oli treenattu kyllä niin kuin, oli treenattu niin paljon. Niin sitten se oli vähän semmoinen takki tyhjänä fiilis sitten. No entäs nyt? Että nyt on niin kuin periaatteessa kaikki voitettu ja niin kuin, mitäs nyt sitten? Joo. Että se on jokaisen siekepelaajan unelma ja kaikki prot, mitkä tällä hetkelläkin pelaa, niin mitkä ei ole vielä invitationeli voittanut, niin kyllähän siis se on se, mitä ne haluaa voittaa. Ja se on vaan tyhjentävä fiilis, kun se tapahtuu, niin sille, että no, et onko tämä peli pelattu niin kuin läpi nyt? No. Mitä sitten ihan oikeasti? Mä mietin sitä, että kun te voititte sen, niin onko sitten illalla, kun menee hotelliin, siinä ehkä vähän juhlitaan ja herää, niin onko se jotenkin niinku ihan niinku hetken aikaa osaa niinku rauhoittua ja silleen, että nyt voi vaan olla? Joo. Vai voit olla vähän niinku hukassa? Mä muistan, kun toi Matumba Man voitti Dotassa internationaalinen, niin se sanoi sen jälkeen, se oli pari kuukautta, että se ei ollut edes varma jotenkin, että se, oli niinku, se piti striimiä ja sanoa, että hän on niinku ihan hukassa vähän, että mitä nyt pitäisi tehdä. No joo, kyllähän se on semmoinen, että voitettiin, niin me oltiin kaikki vielä niin väsyneitä, niin ei ollut mitään juhlimistakaan, että kumminkin Best of Vito niin kun pelaa, niin se vie mehut kyllä, se keskittymisen määrä, niin sitten vaan hotellille ja nukkumaan, ja sitten aamulla herää, niin on niin kuin sosiaalinen media räjähti tietenkin, sille itselläkin tuli noin Twitter-followerit ja Twitch-followerit ihan kiitettävästi ja tällainen, ja vasta oli vaan semmoinen fiilis, että niin kuin, no, että niin kuin, mitäs nyt, että niin kuin, ei sitä vaan niin kuin jotenkin. Joo. Se oli vaan semmoinen juttu. Se oli vaan se, että ei oikein, voisi sanoa, että oli vähän niin kuin hukas. Ei oikein tiennyt, että mitäs nyt sitten. Joo. Oli se tosi kiva fiilis tietenkin, kun voitti sen. Niin oli silleen, että no hitto, että tuli voitettu. Että. Joo. No ihan älyttömiä. Mäkin huomasin, että sulla on tyyli jotain vähän alta 90 000 seuraajat Twitchissä. Niin tuommoiseen Suomessa niin kuin pääseminen, niin siinä huomaa sen, että miten iso voima on näillä niin kuin isoilla e-peleillä. On, kyllä. On todellakin. Ja just sitten, kun voittaa ja liittyy jonnekin organisaatioon, niin sitten tulee niitä organisaationkin faneja. On myös tosi paljon sitä, että jos meni Pentaan, niin sitten Penta, tosi moni Penta-fani niin kuin followaa. Ja on siis tosi iso boosti on just voittaminen. Että kun voittaa, niin sit sun sosiaalinen media räjähtää ja striimi räjähtää tälleen näin. Joo. Wow. Siitä mä tykkään tällä hetkellä tosi paljon, että kun niin kuin, tällä hetkellä mä kasvatan sitä katsojakuntaa itsekin sille, että ne on niin kuin, ne ei ole sen voittamisen takia siellä. Tosi paljon totta kai ihmiset katsoo, että hei, sä oot se, joka pelaa CG-ammatiksi ja tälleen. Mutta minusta on tosi kiva, että siellä on myös semmoisia tyyppejä, mitkä niinku katsoo ihan sen kattomisen ilon takia, eikä tule sen takia, että joku on voittanut. Ei ole se meriitti tai se, että minkä takia joku tulee katsomaan. Minusta se on ihan kiva, että se alkaa vähän jäämään taka-alalla, se unohtuu se meikäläisen niinku, se voittaminen. Että se on niinku, kun sitten kaikki puhuu myös siitä ja sitten invitaationa voitosta ja sitä tätä, niin sitten se alkaa mennä ehkä vähän jossain vaiheessa jopa vähän silleen ylikin, että se merkkaisi muille paljon enemmän kuin itsellesi jossain vaiheessa. On se jotenkin hienoa. Niin kuin. Ei meillä Suomessa kuitenkaan ole liikaa eri pelien major-voittajia tai Invitational tai International tai mikä se on, Lolissa Worlds. Mutta niin, näitä voittajia, niin ei niitä ole niin kuin kuitenkaan sitten montaa. No ei niitä hirveästi ole. Ja sitten siekin on tietenkin vähän semmoinen niin kuin peli, mitä ei tunneta kumminkaan niin hyvin, niin ei moni edes tiedä. Niin kuin just esimerkiksi Suomessa ei moni tiedä, kuka mä oon, tai mä en ole ikinä silleen kuulunut hirveästi Suomen semmoiseen niinku Suomen esimerkiksi Twitch tai Suomen eSports niinku piirikö, mä oon aina striimannut englanniksi ja siekessä ollut muutenkin semmoinen, niin tosi harva niinku Suomessa edes tietää, mikä on siege tai kuka niinku meikäläinen on, että et se on ollut Suomessa vähän semmoinen, kun Suomessa tietenkin on CS tosi kovassa huudossa ja näin, niin siege on vähän ollut sitten taka-alalla silleen, mutta on mä kumminkin ylpeä siitä, että on tullut voitettu semmoinen, että kun sen tietää, että miten vaikeaa se kumminkin on, ja
ja miten paljon siihen saa nähdä duunia, että siinä niin kuin pääsee ja voittaa, niin ei pidä myöskään itsellä ottaa niin kuin mitään pois. Että pitää myös niin kuin muistaa se, että on tullut niin kuin saavutettua jotakin on, oikeasti. On. Ja on se kuitenkin, mulla on sellainen mielikuva, että se on niin kuin, ehkä ei Suomessa, mutta se on iso peli maailmassa se siege. On, joo, kyllä. Ja se on kasvanut kyllä tosi paljon. Ja että ne on katsonut just niitä jotain, Niklas joskus sanoi siitä, niin katselin niitä pätkiä tubeista sieltä. Mä voisin itse sitä, kun tulla loppuun päin, niin voitaisiin vaikka katsoa joku niin kuin se, kun te voitatte sen Pentan kanssa tai ensin kanssa, mutta on ne hienoja tapahtumia selkeästi, että siellä on ihan valtavasti porukka. On. Olihan se niin kuin ihan uskomata, että kun lähdettiin kumminkin sieltä Katowicestä Puolasta, missä oli parikymmentä tyyppiä studiossa, ja sitten mentiin Montrealiin, missä on semmoinen 360 astetta oleva areena, missä on siis älyttömästi niin kuin porukkaa joka puolella. Ja ollaan siellä keskellä. Kyllähän se oli sille, että ei helvetti, tämä on niin kuin... Pitäisikö meidän nyt katsoa yksi videopätkä siitä, niin ihmiset saa mielikuvaa? No niin, katsotaan. Mä vähän joutun säätämään, kun mulla on... Aivan huikeeta on tuolla. Tulee niin kuin aina, kun on joku peli ja sitten... Niin. Joo. Minun oma tausta ehkä tämä niin koko Twitchi on. Mä katsoin Dotaa ihan hirveästi. Olen käynyt katsoa jopa ulkomailla Major... Tai siis semmoisessa... Käyn katsoa liveenäkin niitä joskus ja sitten sitä kautta eksyin Twitchiä katsoa jo ajat sitten. Ja sitten kun voitti, ekan kerran voitti toi Lasse Matumba, niin voitti. Niin. Sitten mä olin ihan silleen, että Suomi voitti ja sitten Jeraksi ja Topson. Kyllä, kyllä. On se mukava, että Suomesta löytyy talentteja. Miten sitten Pentan joukkue, kun oli voitettu tuo iso juttu, niin oliko helppo lasketella siitä eteenpäin vai oliko sitten vaikeampaa sen menestyksen jälkeen? No sitten mä lopetin joksi aikaa pelaamisen siinä Pentan jälkeen. Että se sitten mulla tuli niin sanottu semmoinen burnout siinä. Ja joo, se on ihan mahdollista myös esportsissa, että tulee semmoinen, että sitten oli vähän semmoinen niin kuin heikko hetki siinä. Joo. Siinä muut asiat vei keskittymistä ja tälleen näin. Niin. Minkälainen sun se burnout oli? Mitä sä osaisit kertoa siitä? No se oli vähän semmoinen, miten sitä osaisi kertoa? Se oli semmoinen, että ei enää, niin kuin, voin sanoa, että se peli ei kiinnostunut enää sitten niin kuin, oli ehkä niin kuin, semmoinen niin kuin, onneton olo sen pelin kanssa ja tälleen näin. Ja, joo. Ja näin poispäin. Ja sitten lopetin sen että siinä oli tietenkin Irlissä vaikutti sitten jotkut rakkaselämän asiat esimerkiksi ja tälleen näin, että hieman veistää keskittymistä ja näin. Joo. Lopetin sitä pelaamisen joksikin aikaa ja eipä siinä sitten piettiin tauko ja striimaili siinä ja sitten niin striimasin vielä Enselle silloin itse asiassa ja sitten menin jonkun aikaa, niin menin sitten takas tuli puhelu Petrille, että miten ostetaan, jos mitäs takas pelikentille ja no ei siinä mitään, sitten mennään takaisin ja tauko loppui siihen ja sitten ruvettiin pelaamaan. Ja... Siis Enseen? Joo, tai silloin oli tuo Sisu, hetkinen, eikö miten se meni? Ootas nyt. Tauon jälkeen mä kävin Ensissä vielä sitten pelaamassa. Joo. Ja sitten siitä Kaaukseen jossain vaiheessa. Ei muista, kun sitä tuntuu, että niinku aika menee niin nopeasti, niin ei muista kunnolla. Mutta tosiaan sitten loppui se tauko. Se oli semmoinen reilu puoli vuotta siinä se tauko. Ja se on aika pelottava aika periaatteessa sitten sekin, että oot sä enää niin kuin relevantti sen jälkeen. Ja, joo. Että se pelottaa, mutta onneksi olin. Ja sitten menin takaisin ja sitten ruvettiin pelaamaan taas. Ja joo, ei joo. Siinä oikeasti, arki jatkuu. Oliko niin sä sitten aika nopeita pääsit niin kuin takaisin omaan, että me pärjäsit ja löytyi se taso? Joo, kyllä. Ei ollut mitään semmoista, niin kuin, että olisi mennyt... Kyllä se on koko ajan pysynyt se taso, kun on pelannut koko ajan. Et esimerkiksi nyt, kun minä ollut pari kuukautta pois niin kuin kilpapelaamisesta, niin tuntuu, että mun taso on varmaan kovempi kuin, niin kuin aikoihin, koska mä pelannut sen 8-10 tuntia päivässä. Joo. Niin, ei se kyllä niin kuin se taso ole lähtenyt mihinkään. Se olisi eri, jos ei striimaisi eikä pelaisi. Niin sitten se taso tietenkin lähtisi, jos et koske siihen peliin, mutta jos joka päivä pelaat älyttömästi, niin kyllä se sitten niin kuin se taso pysyy. Joo. Kaos se oli sitten kanssa, kun niinku nämä on näitä joukkueita. Joo, Kaoksessa Kaos on siis jenkkiorganisaatio, menin sitten siihen. Joo. Siihen ja olin pelannut siis Sisussa silloin aiemmin,
se ei ollut enää ensin, sitten me oltiin sisu taas. Ja sitten tuli kaauksesta, että haluaisitko tänne näin. Ja... No ei siinä mitään. Sitten mentiin siihen ja eihän me oikein pärjätty. Se oli vähän semmoista että siinä kyllä tosiaan, niin kuin, siis ei vaan niin kuin, suoraan sattuna, ei vaan pärjätty millään. Joo. Et, se oli tosi stressaavaa aikaa se, että sitten kun siinä Pro-liigassakin sille, että alin joukkue tippuu sitten pois siitä ja on relegaatiot ja voi mennä niin kuin Challenger-liigaan alempaan ja työpaikka oli koko ajan niin kuin vaakalaudella ja ei pärjätty ja tälleen. Ja ihan helvetisti stressiä, että no, miten tässä nyt kun ei pärjätä ja näin. Ja... No sitten teki rosterin muutokset siinä loppupeleissä sitten ja sitten meikäläisille tuli mono siitä. Se ei ollut periaatteessa silleen, että niin kuin olisi itse pelannut huonosti, mutta se oli vaan silleen, että jotakin oli, eikö niin ensi oli, sori Uuno, mä huomasin sätistä, ensi se silleen, niin kyllä, sori. Joo. Niin mutta sitten ei vaan pärjätty kaauksella, jotain piti tehdä muutosta. Sitten siinä tehtiin, ensin vaihdettiin in-game leaderi, ja sitten tuli meikäläisen lähtöpassit sen jälkeen, koska ei se homma vaan toiminut. Joo. Ja, no ei se homma, sitten mä menin sikrettiin siitä, ja se on vaan siekessä tosi vaikea, että jotenkin se homma pitää saada toimia. Se on vähän niin kuin pelissä kuin pelissä tietenkin, että jos se homma ei toimi, ja jos kaikilla on vaikka stabiilit statsit, niin se on vaan, että niin kuin jotakin sun pitää, niin kuin, joku muutos on pakko tehdä. Joo. Ja se on välillä tosi vaikea nähdä se ongelma, mikä niin kuin joukkueessa on. Et ei ole periaatteessa semmoista, niin kuin, se on helppo nähdä, jos on vaikka kaksi tyyppiä, ei ammu takaisin tai... ei pärjää tai on tosi toksisia tai jotain muuta tämmöistä. Mutta sitten kun se homma on vaan silleen, että sitten kun vaan hävitään, meilläkin oli Haaksulla silleen, että me pelattiin koko ajan tasapelejä. Meillä oli koko ajan tasapelejä. Meillä oli niin kuin siis 90% niin kuin kauden peleistä oli tasureita. Ja ne on tosi huonoja. Siis tasapelit on tosi raastavia. Mieluummin melkein hävii sen pelin, kun pelaa tasapeli. Niin siis se oli vaan silleen, että se homma ei vaan jostain syystä toiminut. Ja no sitten Haaksesta sitten sinne Secrettiin ja se oli tämä meikäläisen viimeinen joukkue sitten Secret. Se on siis Team Secret, millä on myös Dota-jengi. Just kyllä, sama. Tämä, millä tuolla mä istun tästä. Joo. Ootko se niin, ihan hölmö kysymys, ootko se tavannut näitä Secretin jotain tyyppejä? En ole, että kun puppeutä me... tai... En ole, kun nyt on ollut just se, että kun ei ole tietenkin ollut mitään eventtejä missään bootcampia tai mitään tämmöistä, niin ei ollut samalla bootcampilla tälleen näin. Mutta se oli semmoinen Minkälaista sitten oli tämä sun viimeinen? Niin kuin, milloin sä menit tuohon Secrettiin? Mä menin siihen viime syksyn alussa. Ootas nyt, oliko niin, se oli viime syksyn alkupuolta, kun meni siihen, kyllä. Et silloin meni ja oli ja se niin kuin, no meillä oli semmoinen honeymoon phase, mitä voi kutsua, että niin kuin voitettiin alussa pelejä, oikeastaan ihan tuntemattomasta syystä voitettiin pelejä, ei meillä mitkään strätit ollut mitään ihmeellisiä, mutta se on semmoinen honeymoon phase monella joukkueella, että niin kuin jostain sanomattomasta syystä, kun uusi jengi pistetään kasaan, niin sitten homma toimii, mutta sitten jossain vaiheessa homma ei enää toimikaan. Juuri niin kuin, se sitten loppui se homma ja olihan niin kuin Secretissä voi sanoa silleen suoraan, että niin kuin mentaliteetti oli aika heikko joukkueen sisällä. En ollut tietenkään puhua paskaa kenestäkään, mutta se oli mulle ehkä stressaavinta aikaa koko siegeuralla, mitä on ollut. Et ei vaan jotenkin silleen niin kuin ollut enää, niin kuin, se ei ollut hyvä paikka meikäläisille. Joo. Ei ollut hyvä paikka meikäläisille ja se mentaliteetti siinä joukkueessa, niin kun mä itse aina menen positiivisuuden kautta ja sille, että kaikilla pitää olla kumminkin sille hyvä olla ja hauskaa. Kyllä. Niin sitten kun siinä joukkueessa ei ehkä toimittu oikein silleen, niin sitten se oli vähän itselle semmoinen, että se vie sen ilon siitä pelaamisesta. Että se ei ole enää mukavaa ja et oota, että treenit alkaa tai on vähän sellaista pakkopullaa se homma sitten. Niin se oli sitten semmoinen ajanjakso, mutta tulipahan käyttöä ja... Ja silleesti, niin sitten mä tein sen muutoksen sitten siinä Secretissä, että tämä saa nyt meikäläisille riittää. Ja onhan se, niin kuin, siis ammattipelaaminen on tosi, niin kuin, se sitoo. Kyllä. Sä oot vähän niin kuin naimisissa sen kanssa, että sulla on tuplatreenejä, sulla on treenejä, sä oot 8
sä oot 3 paikalla, sitten on tunnin tauko ja 8 seuraavat treenit ja tota, et sä vois sanoa, että hei, entäs mä tuun vaikka 8:30 tai 9:00 tai tälleen, että se on niinku, ei niin. Sä oot siinä, sä oot treenissä ja sä meet sillä aikataululla ja tota, onhan se, kun sä oot ollut sitä joka ilta kiinni, niin esimerkiksi nyt, kun niinku full time striima, niin on se mukava lähteä vaikka iltalenkille. Kyllä. Ja lähteä kävelylle. Minä saan lähteä 8:00, minä haluaa. Kukka ei ole sanomassa, että et ole siinä. Eli se tietynlainen vapaus, koska siinä on sitten, että on iloinen, että tein sen muutoksen. Minkälainen on tuommoinen niin peruspäivä jollain CG-ammattilaisella? Niin kuin tämmöinen ihan arkityöviikko. No yleensä se on sille, että niin kuin, mitä tiedän, niin suurin osa tiimistä treenaa sen 5 viikossa off-seasonilla, silloin kun ei ole turnauksia. Niin on se 5 viikossa suurin piirtein. Se tietenkin vaihtelee tiimeittäin. Mutta niin kuin yleisesti sanoisin, että 5 viikossa ja joku pari tuplatreeniä, 3 viikossa, eli yhden treenit vie sen noin 3 tuntia. Joo. Niin sitten on niin kuin esimerkiksi 2 tai 3 alkaa eka treenit, sitten tauko ja sitten seuraavat. Niin se on joku 2-3 kertaa viikossa monella joukkueella ja sitten muut päivät on sitten yhden treenit. Sitten niin kuin sitten kun alkaa turnaus lähestyä, tulee vaikka liiga lähestyy, pro-liiga, niin sitten monet tiimit ottaa sen yhden välipäivän myös sieltä treenaamiseen. Ja sitten treenaa sen 6 viikossa. Ne katsoo tulevien vastustajien videoita. Jos jotkut pelaa jotain eri liigaa, vaikka pienempiä liigoja siinä off-seasonilla, ne katsoo niitä pelejä. Ne opiskelee vastustajaa, treenaa. Ja sitten vaan niinku treeniä. Eipä se oikein muuta. Tekevät strättejä ja niin taktiikoita ja tälleen näin, niin sitten se siitä lähtee. Eli se on niin kuin ihan todella sitovaa, ihan niin kuin... On joo, on. Kiitti Rontic hostista, mutta ihan samalla lailla on huomannut tässä ensin tämän CS-joukkuun, että kyllähän se niin kuin pro-pelaajan elämä, niin se on tosi sitovaa. On joo, että tota, ehkä se ennen silloin, kun aloiteltiin sillä sisulla, niin oli semmoista vähän, että jos joku ei ollut tai ei päässyt treeneen, niin ei se haittaa mitään, että ei ole mitään väliä, mutta kyllä se nykyään on silleen, että porukka, kun mikä asuu, monet tiimit asuu saman katon alla eri maissa. Ja tota, esim. Niin kuin, no just Uno, mikä oli tuossa chatissa, kun Uno pelaa G2, niin niilläkin on G2, niin Berliinissä meistä, missä ne niin kuin, on ainakin ennen pelannut entet tällä hetkellä, että pelaavatko ne saman katon alla. Että se vaatii sitä sitoutumista, sitä muuttamista ja tota, niin kuin sitä, että on valmis niin kuin joustamaan, on valmis muuttaa joukkojen kanssa ja ja niin kuin tosi, on jotkut muuttanut siis niin kuin esim. Uno jengissä pelaa Virtua, mikä on muuttanut Australiasta niin kuin, siis pelaamaan Eurooppaa ja tälleen. Joo, joo. Kyllä se vaatii uhrautumista ja sitten kun saa semmoisen chanssin, niin siihen tarttumista. Ja on se sitovaa, että just kun sulla on ne treeniaikataulut, niin sä oot paikalla. Et ei. Ja se, jos sä skippaa treenit, niin ei se ole keltä multa pois niin kuin sulta itseltä. Että, se on, niin kuin, ja muilta tietenkin sun joukkueessa. Mutta se, että niin kuin, on se. Se on vaan älyttömän sitovaa. Sitä se on. Joo, joo. Ai Uno, Uno, oot sä vielä chatissa? Asut sä niin kuin tällä hetkelläkin siellä Berliinissä? Musta tuntuu, että Uno tällä hetkellä Suomessa, mutta ainakin jossain vaiheessa ne, tota, en tiedä mikä niiden tilanne tällä hetkellä, mutta ainakin jossain vaiheessa oli koko poppo oli Berliinissä. Ja Uno, vielä lisää kysymys, jos oot täällä. Onko se CS-tyypit siellä samassa? Näet sä Nikoa joka päivä? Musta tuntuu, että ei ole CS-tyypit siellä, mutta tota, voin olla väärästä. Joo, joo. Vai semmoista. No hei, minkälaista oli sitten, niin kuin, miltä se tuntuu niin kuin tommonen peliura? Se on niin kuin sun elämää ollut, on voitettu ja hävitty ja pidetty vähän taukoa. Sitten yhtäkkiä vähän niin kuin, että no minä lopetan tämän ainakin tältä osalta. Niin, peliura on ollut. Oliko vaikea niin. Niin kuin sanoa, että multa loppuu nyt tämä Secret? Ei. Ei. Mä oon ollut aina semmoinen tosi, niin kuin, miten se sanois? Mä oon aina halunnut, niin kuin, että niin kuin minusta tuntui hyvältä. Joo. Ja sille, että niin kuin, on semmoinen niin kuin mukavuuden halunen on se, mitä mä haluan, niin kuin haluan sanoa. Et ei ollut yhtä. Et jos mulla on semmoinen paikka, missä mä en tykkää olla, niin en mä sitä myöskään jää niin kuin minkään rahan takia sinne tai tälleen näin. Että mä en niin kuin rupea mielenterveyttäni sille pilaamaan. Että tota, mulla se oli tosi helppo sille, että mä ajattelin, no, moro, että se on niin kuin... Se on silleen aika simppeli mulle, että, tota, näin, että kyllä se oli helppoa. Peliura on ollut, voi sanoa, että ollut tosi antoisa. On päässyt matkustamaan Brasiliaan, Saksaan, Kanadaan, vaikka minne Puolaan. Ja tosi antoisa oli, saanut tosi hyviä ystäviä, niin kuin esimerkiksi Uuno, just mikä oli chatissa, niin Uunon tavannut. Ja niin kuin just sille, että tosi hyviä ystäviä tullut
tullut peliuran kautta ja ollut tosi antoisa, semmoinen niinku tosi, voi sanoa niinku tähän kestää tietyn aikaa, se on semmoinen minkä muistaa aina. Ja kyllä mä toivon, että pystyy niinku just striimailemaan ja olemaan e-sportsissa muutenkin mukana ja tekee duunia. Ja ei sitä tiedä, vaikka tulisi niinku kilpapelaamisen takaisin jossain vaiheessa, koska en mä halua ikinä sanoa, että niinku, siksi mä en tykkää sanoa, että niinku, niin, siksi mä tykkään sanoa, että mä niinku jäisin eläkkeelle tai mitään tämmöistä. Että se on vaan, mä tykkään tehdä tällä hetkellä tätä näin ja sitten kuka teitä tulevaisuudesta? Just näin. Ei sitä tiedä, vaikka syksyllä puhelin soi ja tulee no semmoinen ehdotus, niin, että ei voi kieltäytyä. No just niin, että tekee silleen niinku, että aikansa kutakin ja niin kauan kuin tuntuu hyvältä, niin se on pääasia. Mut kyllä se peliura, niin on se niinku, se on stressaavaa, sitä ollaan koko ajan vähän niinku veitsen terällä siinä mielessä, että sun pitää koko ajan pärjätä, että on se silleen stressaavaa, mutta se on myös motivoivaa. Kyllä. Ja sitten treenataan ja tälleen, ja on se fiilis siinä, kun sä kilpailet, niin on se huikea fiilis silleen, että aina kun on pelipäivä, niin on silleen, että ei tunti meidän matsia, tietää, että siellä on katsojia, ja pääsee taas niin kuin näyttää osaamista esille. Niin ei tämä, niin kuin miettiä striimaamisessa on se, että kun sä striimaat niin kuin ränkeliä tällainen, niin sit puuttuu tietenkin se, niin jo, että sä saa sitä adrenaliinin ryöppyä niin kuin siitä. Joo. Mutta että on se peliura, niin kuin voisi sanoa, että ollut tosi, että onneksi tuli lähettyä siihen, että onneksi tuli otettua se harppaus silloin, ja uskallisi lähteä siihen peliuralle, että en kyllä kadu niin kuin hetkeäkään, en todellakaan, että et moni kyselee, että miksi sä lähit siitä tiimistä, miksi teet tälleen. Mut sitten, kun sä vähän niin kuin kuuntelet omia tunteita. Just niin. Mä oon aina kuunnellut tosi paljon omia tunteita ja sitä, että jos mulla ei ole hyvä olla, niin mä rupean niin kuin esittämään mitään tai niin kuin väkisin pelaamaan tai mitään semmoista. Et parhaani teen tietenkin, että olisi mahdollisimman stabiili ura ja näin, mutta sitten kun asiat ei aina mene niin kuin sä oot suunnitellut, niin sit mä teen päätökset, tein miten teen ja en tosiaan kadu mitään, kun mä tiedän, että mä oon tehnyt niin kuin oman hyvinvoinnin takia kaikki päätökset tälleen näin. Et tosi niin kuin voisi sanoa, että onnellinen on siitä, miten, se on, miten kaikki on niin kuin mennyt tähän asti. Joo. Sä vaikutat jotenkin, että sulla on hirmu hyvä semmoinen positiivinen asenne. Niin miten se on toiminut tuolla kilpapelikentille, kun sä et vaikuta yhtään semmoinen toksikäijältä? No en ainakaan yritä olla toksikäijä. Hyvinhän se on toiminut. Siis sille, että kun kaikki on yksilöllisiä, kaikki toimii omalla tavalla, niin että kyllä se niin kuin positiivisuus on minusta tosi tärkeää. Et se on just, että jos sä oot positiivinen, niin kyllä tulokset tulee siinä mukaan, jos sulla on hyvä fiilis ja tälleen näin. Ja sitä mä oon niin kuin tehnyt, oikeastaan yritän silleen aina, mitä ikinä teenkin, ei vaan pelaaminen, mutta niin kuin muutenkin, että olisi silleen semmoinen iloinen ja hyvä fiilis. Niin onhan se niin kuin, se on kaikki sille, että paljon mukavampi olla sille mukavalla fiiliksellä kuin semmoisella negatiivisella fiiliksellä, se on sanomattakin selvää. Ja niin, kyllä mä oon aina, mä muistan joskus, kun Uuno kutsui mua vähän semmoisessa pukukoppipelaajaksi, että silleen, että niin kuin, kiva tsemppaa sille muita ja yrittää saada, ehkä vähän niin kuin tällä hetkellä yrittää tuoda jopa semmoista niin kuin viestiä niin kuin striimien kautta, että se positiivisuus oikeasti vaikuttaa, että se on tosi tärkeä juttu. Koska tosi monet niin kun, ei tajua, eikä halua ehkä ymmärtää sitä, eikä mieti sitä niinkään. Et menee sen suorittamisen kautta, ja kaikki tietää, miten paljon niin kun peleissä on toksisuutta ja tämmöistä. Ja semmoinen pieni bänteri, ja semmoinen hyvä bänteri on niin kun tosi jees. Mutta sitten, niin jos miettii kilpapelaamista, niin jos sulla alkaa pakka leviämään pari hävitärundin jälkeen, ja se alkaa niin kun, sit joku alkaa olla negatiivinen, vaikka semmoista niin kun, semmoista, että on vähän semmoista hiljaista ja vähän semmoista huokailua ja tämmöistä näin, niin se leviää. Se on niinku, se tosi helposti leviää muihin joukkueenlaisiin sitten, jos sä oot niinku, se toksisuus ei pakosta meinaa sitä, että pitää olla silleen niinku, että sä haukut muut sun tiimistä tämmöistä. Mutta se voi olla semmoista passiivis-aggressiivista myös, että olla niinku hiljaa ja tälleen. Mutta sitten jos sä hävit vaikka jonkun rundin, niin sanotaan, että hei, nice try ja tälleen, että ensi kerralla sitten, niin se on tosi motivoiva myös. Oh. Et mun mielestä positiivinen asenne on tosi tärkeää, jos sä meinaat olla hyvä pelaaja, koska hyvä pelaaja ei ole vaan se, että sulla on hyvä aimi ja hyvä peliäly. Tai se voi olla hyvä pelaaja, mutta sä et ole hyvä tiimikaveri pakosta silloin. Mm. Et se, mikä tekee koko paketti, on kumminkin se, että miten sä käyttäydyt muille ja niin kuin tälleen pois, tälleen näin, että sä vaikutat muihin sun asenteelle. Ja joskus voisi olla jopa niin, että voisiko joskus yrittää kasata joukkueen sillä perusteella myös, tiedätkö? Niin, kyllä. Otaksä sen kovemman osujan, vai otaksä sen, joka on helkkari hyvä tiimikaveri?
Kyllä. Sitten kun miettii, että kumpi kestää kauemmin, se, niin kuin, se tiimi kestää paljon kauemmin, jos se niin kuin, henkisesti on kaikilla hyvä olla. Ja se, että niin kuin, on kaikki silleen, niin kuin, motivoituneita ja tälleen, niin se tiimi kestää myös kauan sitten. Kyllä. Et sä pakosta saa niin nopeasti ensin niitä voittoja tälleen, mutta jos sulla on se talentti siinä tiimissä kumminkin, että olette valmiita grindaamaan tälleen, niin kyllä se on kaiken perusta se, että kaikilla on kumminkin hyvä olla siinä. Koska kuka haluaa mennä duuniin tai kouluun, missä on paska ilmapiiri? Ei kukaan. Ei. Oliko, sille, oliko teillä semmoista, mitä että joskus tarvitti käydä jonkun ulkopuolisen tyyliin meidän alan ihmisen sanomassa, että he nyt sun pitää niin kuin tsempata, että tuo menee yli tuo huokailu? No joskus olisi ollut hyvä olla, joo. Mutta ei ollut. Joo. Et joskus olisi ollut kyllä hyvä, että olisi tullut joku sanoa, että niin kuin, koska siinä tulee myös se ego-kysymys sitten. Et siekä sekin on niin isot egot kyseessä tosi monella ammattipelaajalla, että jos joku tulee sanoa tälleen sanoa, että hei, että haista vittu, että sä et tiedä mistään mitään. Niin. Niin kuin, se on semmoista. Se on semmoista, että kun ihmiset on niin isot egot, ja ne luulee tietävänsä parhaiten itsestään sen. Esimerkiksi onhan meilläkin ollut entisessä joukkueessa mahdollisuus ottaa sille niin kuin jeesiä. Esimerkiksi henkistä valmennusta jotain, niin. Henkistä valmennusta, joo. Mutta sitten kaikki näyttää oikeastaan alapeukkut, joo, en mä tarvii, mulla on kaikki hyvin. Joo. Mutta sitten niinku, ei sun pakosta ole kaikki hyvin. Siis se on just se, että kun kaikki luulee tietävänsä parhaiten, kaikki luulee että niinku, tämä mun tyyli on, että mä en voi muuttua. Tai, niinku, mä oon tavannut tämmöistä niinku, siekässäkin, että ihmisillä on niin, se on vaan se mielikuva siitä, että näin minä toimin. Minä en voi muuttua, minä en voi hymyillä, jos minua ei hymyilytä ja näin. Mutta sitten se on vaan se ego-kysymyskin myös, että sitten ollaan päätetty se asia jo ennen kuin sitä edes, niin kuin, mä veikkaan, että tosi moni edes mieti sitä omassa mielessä, että, no, että kun ne menee illalla nukkumaan, että no, entäs meikin huomenna yrittäisi vaikka treenissä vähän höllätä ja olla. Mutta se ei mene, koska sitten se on sitä periksi antamista ja se on sitä, että heikkoiden näyttämistä, jos se tekisikin silleen. Se on vasta, että egot kohtaa, ja kumpikaan ei anna periksi, ja se on vasta. Joo. Se on, niin kuin, se on vähän semmoinen. Sitten se olisi, niin kuin, vaikka sen tekisi silleen, että antaisikin periksi, ja sanoisi, no helvetti, minä vaikka kidun ja opettelen hymyilemään. Siitä niin. Saisi niin paljon itselleen. No kyllä. Mutta siinä joutuu niin kuin, luopumaan jostain semmoista, mikä on itselle tosi pitkäaikainen suoja. Niinpä. Ja tosi monet ihmiset niin kuin, käyttäytyy eri tavalla. Et on semmoisia pelaajia, mitkä niin kuin, jos sä sanot niille positiivisesti, Milfie, vaikka, hello, että hei, hyvä yritys. Ne sanoo, että vitut oli ihan älyttömän paska yritys. Että ne, niin kuin, siis ne ei vaan, niin kuin, ne toimii eri tavalla. Jotkut kyllä. Toimii sen suorittamisen kautta. Että niillä on ihan sama, minkälainen ilmapiiri tiimissä on, mutta kunhan tulokset vaan, niin kuin, että tuloksia. Mutta itse on taas sitä mieltä, että niin kuin, jos sulla on hyvä ilmapiiri ja sulla on hyvä olla, niin ne tulokset tulee siinä mukana sitten, koska sitten kaikki on motivoituneita, ja se on vaan fakta, että jos teillä on hyvä olla, niin kyllä ne vaan niin ne, se tulokset on se tulee. On se fiksu äijä. Kiiti Raseja, ja pitää sanoa, että on meillä fiksu vieras. Tuo on silleen, mitä minä ajattelen tuolleen periaatteessa itse, että jos sä elät niin kuin tuloksesta vaan, niin sitten se tuloksen tavoittelu aiheuttaa painetta, ja kaikissa tutkimuksissa kyllä. Paine on yhtä kuin suoriutuu huonommin lähes aina. Jotkut harvat pelaajat on tosi hyviä paineensietäjiä ja ne nauttii siitä. Mutta suuri osa ihmistä, jos sille sanotaan, että nyt sun on pakko onnistua, niin se ei. Niin. Se vaan heikentyy se suoritus koko ajan. Kyllä. Ja se sitten, pieni stressi. Niin, pieni stressi. Just joku laniympäristö voi tuoda sen pienen lisän. Mutta sitten kyllä. Taas, jos se rakennetaan semmoisen niin kuin vakaamman pohjan ympärille semmoisen, missä niin kuin jotenkin toisten kannustaminen ja semmoinen, että on sitä peliä isompiakin asioita ympärillä. Kyllä, niin kyllä. Se on paljon helpompaa. Minä en ikinä jaksaisi striimata, jos tämän kanavan minun niin kuin merkittävin asia olisi katsojaluvut tai subit tai joku. Se, niin, kyllä. Se tulee ihan sietämättömäksi se olo aika nopeeta. Kyllä. Mutta kyllä. Nyt kun minä olen niin kuin itselleni luonut sen, niin kuin, sen ydinteeman ja se ydinajatus mulla on, että tämän kanavan idea on mielenterveyden niin kuin asioista parantaminen Suomeen, ja niin kuin, että saa ihmisille lisää tämmöistä puhetta. Ei minun tarvitse miettiä yhtään, minkä verran täällä on ihmisiä. Onko niitä vaikeita? Ja silloin niitä ihmisiä, mutta yleensä niin kuin,
hiljalleen tulee, kun ne katsoo, että tämähän on tämmöistä aika rentoa. Just niin, kyllä. Minusta niin kuin striimaamisessa on just se, sekin, että jos joku aloittaa striimaamaan sen takia, että niin kuin rahan takia tai tälleen, niin se lähtee vähän väärille niin kuin raiteille. Ja sitten se, että jos katsoo numeroita, minä katsoin Koh Karnegie on tota hyvä striimaa, niin hän se on loistava striimaaja. Olit sä niin oikeasti, on. Se on minun yksi lempparistriimaaja ollut aina. Joo, se on tosi sympaattinen kaveri kyllä ja mukava. Hän sanoi silloin, että hän ei katso numeroita, koska jos sinä katsot vaikka, että jos sulla on vaikka nyt tämän verran katsoja, ja sitten sinä pidät koko ajan silmiä siinä katsojaluvussa, ja sitten sulla on vaikka puolen tunnin päästä sulla on vähän vähemmän katsoja, niin sitten sinä mietit, että no mitä mä oon tehnyt väärin tässä, alat stressaamaan tälle. Mutta jos sinä vaan teet sitä sen hyvän olon takia, ja teet sitä vaan niinku se niinku sen ilon ja positiivisuuden kautta, ja sille, että nautit tehdä sitä, niin ei sillä ole mitään väliä. Niin ne numerot tulee siinä mukana. Niin se on sama voittaminen niin kilpapelaamisessa, että ei sun tarvii väkisin kahtoa niitä numeroita, että kyllä se, niin kuin, ne kyllä niin kuin, tulee, että se huomaa, ihmiset huomaa sen aitouden kyllä niin kuin, ihmisistä, joo. Sen, että niin kuin, jos toinen nauttii siitä, mitä tekee, niin kyllä, kyllä. Ne sitten, niin kuin, kyllä se huomaa. Ja sitten, niin kuin mä mietin, että ehkä CS-säkin, niin vaikka tai Rainbow Sixissä varmaan ihan samalla, kun painat tabiin pohja, niin tulee tulostaulukko, niin kyllä, niin se on semmoinen klassikko, että sitä ruvetaan niinku kattoo, ja se aiheuttaa hirveät paineet, jos itsellä on vaikka siellä 2/5. No kyllä, et, kyllä. Ja sitten se kattominen, mitä enemmän sä katot sitä, niin se latistaa sitä tunnelmaa, ja samalla huononeen kaikki sun päätöksenteko. Ja... Kyllä. Se on niinku tässä siekessäkin semmoinen homma, että tosi monella pro-pelaajalla edelleenkin on se, että kun ne suoritti huonosti, niin saattaa sanoa peli aikana vaikka, että hei, sori, että pelaan paskasti. Niin näin. Niin sitten on myös tärkeää silleen, niin kuin, antaa sitä itsevarmuutta toiselle, että hei, ei se haittaa. Sä teet hyviä call-outteja, sä teet muuta. Se niin kuin kehua jostain, mitä hän tekee kuitenkin hyvin, koska kaikilla meillä on huonoja päiviä. Niin kuin kaikilla meillä on huonoja, ei joka päivä osu vaan hyvin. Niin sitten on tosi tärkeää myös se, että niin kuin tsemppaa toista sille, että hei, elä huoli, että niin kuin, voi olla sille, että niin kuin, peliäkin voi voittaa, vaikka toinen pelaa joku pelaa huono. Voi voittaa ihan niin isonkin pelin sillä, että vaikka yksi pelaaja on vähän. Kyllä, todellakin. Kunhan se hoittaa omaan tonttiinsa ihan ok. Kyllä. Että se, että sitä vaan niin stressaa tämmöistä asioista, että teenkö mä nyt, niin kuin mä suoriudun huonosti, että onko mun tiimiläiset niin kuin tiltaneita mulle tai muuta tämmöistä. Mutta se on myös niin kuin tosi hyvä, että siinä tulee just se joukkuehenki myös kysymyksiä, että tsempataan toisiamme ja annetaan sille toiselle vaikka se fragi-operaattori, että käy ottaa joku tappo tuolta, että saat vähän itsevarmuutta tai niin kuin muuta tämmöistä. Että kyllä se niin kuin, muiden tsemppaaminen on tosi, niin kuin tosi tärkeää. Joo. Vitsi, tuli ihan hyvä mieli, kun itse on omaksunut tommosen ajatusmaailman. Ja sitten sitä joutuu aika paljon niin kuin aina niin kuin toitottamaan. Täällä ihan täällä katsojapeleissä ja sitten ihan niin kuin muuallakin, että se niin, olisi hyvä rakentaa se semmoiseen positiiviseen ympäristöön se kaikki. No kyllä. Ja se kyllä. On niin kuin, toivon, että se on niin kuin normiurheilu siellä päässyt aika paljon, mutta että se vielä uppoisi tähän e-urheiluskeneenkin ympäriinsä. Tämä on ollut aika rankka skene, niin kuin pelaajia arvostellaan ihan törkeen kovasti ja se on varmaan siinä syy, että no tosi niin kuin, suuri osa pelaajista on niin kuin, tosi nuoria. Kyllä. Ja sano pelkin 18-vuotiaalle, että he on positiivisempi, niin sieltä tulee kyllä saman tien finkku pysty, että haista vittuja tällä näin. Kyllä. Se on tosi vaikea. Ehkä itsellä nyt alkaa kumminkin niin kuin silleen on ikää tulemat ymmärtää näin. Että on sitä itsekin trollannut niin kuin aiemmin, jos miettii niitä CS-aikaa. On sitä nyt trollannut niin kuin, todellakin. Ja tällä näin. Mutta siis se, että niin kun, se toksisuus, mikä on, niin kun, ja se hyvä fiilis tulee, niin se on varmaan tosi vaikea toteuttaa, koska netissä niin just anonyymisti kirjoitellaan niin kun, paljon. Ja sitten kun kumminkin on niitä nuoria kavereitakin, mitkä, eihän niille, niin kun, et sä voi sanoa, että hei, että on positiivisempi, tai yrittää opettaa, koska ne on niin kun, ne elää just sitä aikaa, mikä on ehkä vähän semmoista raggari-aikaa, tai miten se sanoisi. Juu. Niin, netissä se on vaan helppo olla toksinen. Netissä on vaan helppo olla toksinen, mutta et se on niin kuin, me pelkki vaikka assemblylle lanitapahtumaan, niin kuinka monta toksista ihmistä siellä on tulee siellä puhumaan ihmisjoukossa, kyllä. Mutta kuka ei tule sanomaan kellekään yhtään mitään. Kyllä. Et se on vaan netissä se on se helppo näppäimisen takana olla se toksinen.
Juuri näin. Minä olen miettinyt ihan samaa. Ja nyt oikein viimeisimpänä tässä, kun on puhuttu näistä naisiin kohdistuvista vihamielisyyksistä, niin. Mistä voi vielä sunkin kanssa tässä puhua, mutta kuinka moni oikeasti menisi sanomaan edes niistä kommentoijista mitään livenä? Ei kukaan ei. Paljon. Ei. Muutenhan se olisi lehdessä heti. En mä ole sellaisia otsikoita nähnyt ikinä, että joku menee kadulla sanomaan toiselle, että senkin no näin se on. No näin se on. Että se on enemmänkin semmoista, niin kuin, että monestihan ihmiset haluaa nähdä niin kuin esimerkiksi striimaajan reaktion. Kyllä. Ei ne kirjoittaa chattiin sille. Ei ne pakosta niin kuin vihaa sitä striimaajaa tai tälle, mutta ne on kaveritten kanssa Teamspeakissa, ne kirjoittaa, kato kun mä kirjoitan chatti, että ootpa vammainen striimaaja. Ne haluaa sen reaktioaikaa. Ja sitten kun ne saa sen reaktion, se klippaa sen, että ei kato vittu. Niin silleen, että se on niinku sitä, se on vasta niinku ikuista trollaamista ja semmoista, niinku, semmoista, että se on vaan niinku tosi vaikea kitkeä netistä pois, koska niinku ollaan anonyymisti niinku nimimerkin takana. Ja kuinka monella Twitch-käyttäjällä esim. On niinku oma kuva jossain Twitchissä, ei monella, oma nimi Twitchissä näkyvillä, ei monella. Niin se on vaan niinku helppo, se on helppo olla se keyboard-varjo siellä. Tota. Niin joo, se on vähän eri kuin Twitchiin pitäisi laittaa omaa kuvaa ja oikea nimi. Niin. Se on semmoinen tosi fiksua porukka chatissa siinä vaiheessa. Joo, ja se harvoin menee itsellä ihon alle, no, mutta nyt viime aikoina, no minäpä kysyn nyt tähän varmaan, oletko seurannut yhtään tätä, mistä tässä on puhuttu, ja miten sä ajattelet, ja onko se totta, ja ootko törmännyt tämmöiseen, ja onko Rainbow Sixissä ollut tämmöistä häiriköintiä naisiin kohdistuvaa? No, onhan Rainbow Sixissä ollut, siis tiedän yhden casterin ja striimaajan, naispuolisen striimaajan, joka on myös lopettanut Siegen striimaamisen oikeastaan kokonaan sen takia, kun häntä on teamkillattu ja niin kuin on sanottu ilkeillä sanoilla ja tälleen näin. Yeah. Et, se on semmoinen asia minun mielestä vaan, että niin kuin, niin, siis se on vaikea asia, koska ainahan maailmassa on kusipäitä. Sä et pääse siitä vaan pois. Sä et pääse siitä mihinkään, että maailmassa on kusipäitä. Siellä on uusia kusipäitä tulossa tällä hetkellä ja on nykyisekin. Ja siis niille tämmöiset aiheet saattaa olla vaan bensaliekkiä. Mutta minä toivon tosi paljon, että siellä on myös semmoisia ihmisiä, mitkä niinku olisi tarpeeksi aikuismaisia näkemään sen itseessään, että ei helvetti, että no meikäläisen hommat on mennyt kyllä ihan yli. Että niin. Nyt pitää niinku rauhoittaa ja lopettaa. Ja ne näki sen niinku itseessään. Niin. Että niinku minusta se on niinku sitä tapahtuu, se on selvää. Ja minusta se on ollut kaikista niin kuin, jopa oudointa niin kuin, huomata se, että miten paljon, siis miten ihmiset ottaa nokkiin sitä aiheesta, että jos puhutaan esim. Niin kuin, naisvihasta, niin sitten heti tulee se defenssimekanismi ihmisille, että no hei, miten kyllä minäkin kohtaan toksisuutta, entäs ihmiset, millä silmälasit, niin muakin haukutaan netissä. Ja niille tulee se, että miksen minä. Mutta sitten kun ymmärretään se, että kun, niin kun, eihän kaikista voi puhua samaan aikaan. Ei me voi, niin kun, sehän meni se keskustelu ihan häneksi, jos puhutaan niin kun, toksisuudesta tuonne ja alkoholismista ja rasismista ja tästä ja tästä ja tästä. Eihän kukaan saa koppia mistään sitten. Mutta sitten kun puhutaan yhdestä aiheesta, niin sitten sitä voi saa vähän niin kun, tarkemman kuvan. Kyllä. Ja sitten kun se on kumminkin ollut se idea siinä, että kun miehet kohtaa toksisuutta ja naiset kohtaa toksisuutta, mutta kuinka moni mies kohtaa toksisuutta sen takia, että on mies, niin ei tosi moni. Että se on sitten ne enemmän. Että se, minusta ihmisillä pitäisi olla vähän laajempi katse, ja sitten se, että niin kuin nähäs, niin kuin ymmärtäisivät, että mistä siinä oikeasti on se juttu. Kyllä. Että se on, kun se on selvästi ongelma ollut, ja jos se tekee striimaajille ja naisille niin kuin pahan fiiliksen, niin se ei ole hyvä. Kyllä. Se on hyvä, että siitä puhutaan, ja toivottavasti siellä edes joku ottaisi kopin siitä hommasta, koska minusta sitä ikinä sä et voi niin kuin maailmaa parantaa. Et sä voi vaan niinku tehdä sitä. Vähän voi yrittää. Vähän voi yrittää. Ja siis niinku, niin. Miksei yrittää, jos niinku, siis jos siihen pystyy, jos niinku semmosikin viestejä on tullut naistriimeille, että hei, että minä olen oikeasti tehnyt väärin, niinku semmosia näin Twitterissä. Mm. Että on tullut semmosia viestejä, että jotkut on oikeasti nähnyt itsessään, että helvetti, että on niinku, mä oon tehnyt paskasti. Mut sit se, että niin, vaikea aihe, en ei sitä oikein tiedä sille, että niinku mikä niinku miten parantaa, koska ihmiset on niin erilaisia. Näppäimistä takaa on tällä hetkellä helppo kirjoittaa, niin on huomennakin helppo kirjoittaa. Kyllä. Ja ihmiset rollaa, että minun mielestä se
se on vasta, että kun kaikille tosi moni tekee niin eri syistä, että ihmiset haluaa saada yleensä sitä reaktioaikaa. Sitä se on, että ollaan kaveriporukalla, joku striimaa, niin hei, mä käyn ampua sitä päähän spawnissa, niin katsotaan, mä tiipkin lailla klipataan se. Siis se on just niin kuin tämmöistä. Hauskaa. Kyllä, että ihmiset tekee tosi paljon eristä syistä niin kuin trollailuja, se ei ole aina sitä vihaa, ei voi aina pistää, ja missä se raja menee, mikä on se, niin kuin, missä menee se, että onko tämä vihaa vai onko se trollailu, onko se niin kuin, tosi vaikea aihe siinä mielessä, että niin kuin, et sitten jos niin kuin, se, niin, et ei ole mitään sääntöjä tai ohjekirjeet, miten sitä, niin kuin, mikä menee mihinkin niin kuin lokeroon, mutta se on tosi niin kuin vaikea aihe ja harmillinen aihe. Koska kyllähän kaikki tietää, miten toksista niinku pelaaminen on. Jos menee jonnekin faceittiin tai matchmakingiin tai tälleen, niin jos miettii siekissäkin pelaa rankinia vaikka 8 tuntia päivässä, niin aika harvassa pelissä siellä on silleen, että joku ei kirjoita jotain rasistista vaikka chattiin tai tälleen. Joo, joo. Kyllä suuri osa, kyllä siellä aina niin kuin joku kirjoittaa. Mutta se on vaan, että helppo anonyymisti kirjoitella. Joo. Kiitos mielipiteestä. Ei mitään. Joo. Se jakaa mielipiteet, kyllä se on huomannut, se on kyllä huumaa niin ajan. Ei muuten etsehdy, kiitti supista. Mä olin ihan niin kuin, mä olin jotenkin tosi yllättynyt, miten se niin kuin, niin. Mulla on ollut hirveän niin kuin, harvoin tällä kanavalla käynyt mitään häirintää, mutta nyt kun tämä juttu oli, niin mä niin kuin en... Mulla oli tosi pitkään miettiä ja ihan niin kuin muistella niin kuin kaikkia oppeja terapia-alalta, että niin. No, miksi nyt niin, kuin niin pahasti suuttu ihmiset? Niin. Et kun me julkaistiin se YouTube-videokin siitä keskustelusta, mistä oli näitä naistriimaajia, niin nyt tuli välittömästi päivän aikana 100 kommenttia, mitkä oli tyyliin tosi negatiivisia vaikka. Sitten mä mietin jo eihän se kohta, että tekikö tässä jotain väärin vai... voinko minä olla väärässä, kun minä tätä asiaa lähdin puolustaa? Sitten mä oon kyllä tullut siihen johtopäätökseen, että ei. Vielä on sodittava. Kyllä. Ja siis se on vaan niin arka aihe. Ja muutenkin se ehkä luo semmoista ärsytystä monissa ihmisissä. Se, että miksi tästä nyt puhutaan. Ja sitten se vaan jakaa niin paljon mielipiteitä ja sitä, että sitten kun heti ruvetaan miettimään, että no miksi minä saan huomioon, miksi minä, miksi vaikka puhuta syrjäytymisestä, että näistä. Kyllä. Et se tuntuu, että se on heti joltakin poissa, jos puhutaan tietystä aiheesta. Ja se on vaan vaikeaa. Se selvästi ärsyttää ihmisiä paljon, että siitä niin kuin puhutaan ja se jakaa mielipiteitä. Kyllä. Koska tämmöiset mielipiteet on just, että kun kaikilla on ne omat mielipiteet. Se on. Niin kuin, se on fine. On. Ja tosi vaikea aihe siinä mielessä, niin kuin, että... Niin, sitä mä en vaan tiedä, että miksi se on aiheuttanut niin paljon negatiivista. Se pitäisi kysyä semmoiselta ihmisiltä, mitkä varmaan niin tunnevat sen negatiivista. Se olisi ihan mahtavaa semmoinen kohtaaminen, että, niin, kyllä. Että hei, jutellaan tässä, sinä olet nyt vihannut minua, että miksi sä vihaat minut? Kun mä veikkaan, että semmoista ei järjesty kovin helposti. Ja... Onko yhtään vihaaja chatissa? ja sitten, että sanoisiko se sitten livenä? Eikä minä en halua niin kuin ikinä loukata ketään sille, että mä niin kuin nostaisin vaikka jonkun kuvan tähän, joka ei halua sitä. Mä oon ollut tosi tarkka siitä, että ei sitten kuitenkaan niinpä, kyllä. Semmosia, niin kuin, noissa on aina vähän niin kuin riskinsä, että sitten toinen ihminen voi niin kuin jotenkin saa siitä itse huonoa niskaansa. Itse on valinnut tämän, että on tässä ja sitä, tulee sitä palautetta, mutta kaikki ei sitä valinnut, sitä ihan turha tehdä sitten. Mutta niinpä. Ehkä sitä voisi yrittää jotenkin silleen niin kuin ymmärrettävämmin selittää jotenkin sitä asiaa. Kyllä tässä tänään tuli yksi ihana katsoja sanomaan, että hei, hän on nyt viikon miettinyt tätä asiaa ja hän oli aluksi tosi negatiivinen, mutta hän tajusi sen tänään. Just tälleen. Se oli kiva, se oli kiva. Sen. Niin. Kyllä. Se on vaan harvinaista, että ihmiset oikeasti ajattelee sitä omaa tekemistä. Että jos miettii vaikka toksisia ihmisiä netissä, niin kuinka moni niistä miettii illalla, että ehkä mä menin tänään vähän liian pitkälle tätä. Ei monikaan. Ei. Se on vaan niinku, se on sitä helppo arvostella muita, mutta sitten sitä itseensä, niin se, ehkä se ego tulee vastaan siinä tai joku muu. Mutta niin. On se kyllä, suojaa. Se ego suojaa siellä. Niin kuin, kyllä. Niin kuin tässä nyt pystyy, niin itsehän pystyy, niin kuin, nyt pystyy miettimään joitakin, jos mä oikein niin kuin kaivan, että milloin mä oon tehnyt väärin jotain ihmisten kohtaan. Kyllä mä sen löydän ja nyt se harmittaa, mutta silloin
se saattoi olla, se oli monta vuotta niin kuin unholassa se ajatus. Kyllä, kyllä. Ja se tunne on se. On se. On sitä itselläkin joskus ollut silleen, että jossain siekessä on väitellyt jonkun kanssa jostain peliajasta. Ja oot periaatteessa tiennyt, että oot väärässä, mutta et halunnut antaa periksi niin kuin se egon takia silloin. Muistan tämmöisiäkin tapauksia. Mutta kyllä niin kuin, nykyään niin vähän eri näkökulmia silleen. Mutta itse ainakin mietin, niin kuin vielä palatakseni siihen toksisuuteen naisia kohtaan, niin itse vaan mietin sen silleen, että jos on semmoinen asia, mitä voi yrittää parantaa, niin eihän sitä nyt kellekään ole mitään haittaakaan. Ei niin. Et eihän se satuta ketään. Ja jos se harmittaa jotakin tai ärsyttää, niin sitten on ehkä parempi vaan, niin kuin, että ei kato niitä striimejä tai kommento niihin asioihin. Mutta jos jotkut ihmiset haluaa parantaa tiettyä asiaa, niin eihän se, niin kuin, jos sen ole hyvällä asialla, niin ei se ole kelleltäkään pois. Niin. Pitäisi ihmisten ymmärtää vaan se, että jos joku vituuttaa ja ärsyttää, niin sitten vaan niin kuin oikeasti vaan ei anna huomiota sille asialle, jos se oikeasti menee niin tunteisiin. Mutta kyllä. Se, että jos jotkut yrittää niin kuin parantaa jotain asiaa, niin ei se voi, niin kuin, ei se voi olla mitään niin kuin, silleen, kukaan ei halua mitään pahaa. Ei, niin kuin, ei, se on se lähtökohta. Ei, yritetään ei, kumminkin ei. Tehdä hyvää silleen. Ei mä mietin. Mä itse viime yönä meidän Discordissa oli semmoinen keskustelu, missä oli tästä taas kerran juteltiin, ja se oli tosi hyvä keskustelu. Ja mä sitten mietin, että no... Mm. Että missä on se niin kuin oma ammatin se etu? Nyt tämä menee vähän syvälle, mutta jos sulle kiire, niin antaa mennä. Ei ole kiirettä, ei niin, ole. Niin mä mietin sitä, että kun on psykoterapeutti, niin periaatteessa on niin kuin koulutettu ja käynyt hirveän terapia itse läpi pitkän siihen, että pystyy kuuntelemaan ihmistä tosi pitkään. Niin kuin, jos mietit, minun perustyöpäivä saattaa olla 5-8 tuntia putkeen asiakkaita. Niin. Ja ne vuorossa perään kertoo niiden elämän kaikki synkät asiat. Ja minä en ikinä sano, että niin minullakin. Niin. Tai niin minun ystävälläkin. Tai niin minun toisellakin potilaalla. Eli terapeutin ammattitaito on se, että se ei koskaan vie sitä keskustelua. Niin kuin, ihan siinä terapiasta jossain vaiheessa, kun siitä ei tullut semmoista aika helppoa, niin kuin lähestyttävä ja asiat on paremmin. Mutta sä niin kuin joudut pistämään omaan itsesi niin kuin taka-alalle niin kuin koko ajan. Kyllä. Sullakin voi olla huono fiilis ja huono mieli. Joo, joo. Minä saatan olla, että mulla on ollut hirveä viikonloppu ja ollut joku vastoinkäyminen ja maanantaina eka asiakas. Joskus minä käynyt silleen, että se asiakas on valittamaan ihan samasta asiasta, mitä minä olen kokenut tyyliin 2 tuntia sitten. Niin, kyllä. Joku niin. Tosi hankala juttu vaikka johonkin sairasteluun tai jotain. Niin. Normi ihminenhän sanoisi tuossa tilanteessa niin kuin heti, että niin minäkin. Niin, kyllä. Niin, mutta terapeutti ei sano sitä, kun tosi harvoin ja valitusti. Ja se niin kuin ajattelee, että tästä on hyötyä sille. Kyllä. Niin, se on mulle ollut iso oppi. Kyllä. Minusta tuossa päästään myös siihen, niin kuin, että se on kertoo myös sitä hyvää sydämisyydestä ja sitä ihmisestä, että niin kuin, esimerkiksi niin kuin ystäväpiirissä, niin voihan sulla olla, niin kuin, olla huono päivä, ja sitten jos sun ystävä alkaa vaikka kertomaan, että jotain niin kuin, surullista tai semmoista negatiivista niin kuin hänen kokemaansa, niin kyllähän sä oot hyvä ystävä, kun sä et sitten rupea heti, että no, mites mulla, kun mulla on tälleen. Että osaat olla semmoinen niin kuin empaattinen kuuntelija, että niin kuin, no, ei tarvi nostaa itseäsi millekään jalustalle tai tehdä sitä, että niin kuin, entäs minä, mutta osaa myös kuunnella, niin se on tosi tärkeää, niin kuin, elämässä on, muutenkin, on, että osaa kuunnella muita ja ei tarvi aina niinku, ei tarvi aina puhua, että minä, että aina se aihe ei tarvi olla niinku sinusta itsestä, että se on kyllä niinku, se on tärkeää, mutta se on varmaan tosi monelle ihmiselle myös niinku, no, myös outo juttu tai semmoinen vieras asia, että voi myös niinku pistää itsensä vähän taka-alalle ja silleen, on niinku. On ja sitten niinku mä ajattelin, että tämä vaikka tämä naisiin kohdistuva häirinnän asia, niin siinä olisi ehkä kaivattu semmoista nettikuuntelutaitoa monelta. Että olisi vaan niin kuin ajatellut, että no hitto, nyt ei ole kyse minusta, eikä minun ole huolista. Minullakin on niitä, varmaan joka ikisellä ihmisellä huolia. Mutta nyt annetaan tilaa tuolle. Ja sitä se ehkä vähän yllätti, että se ei mennyt niin. Kyllä. Mutta eipä siinä mitään, sitä vaan ehkä... Pitäisi niin kuin osata myös itsekin opetella sille, että ei olisi niin... Mä oon jo miettinyt, että missä minä olen niin kuin ehkä... Olinko minä jotenkin... Olisin voinut tehdä paremmin. Ehkä olisi voinut enemmän osoittaa niin kuin myös ymmärrystä sitten silleen,
sille jotenkin sille toiselle puolelle, ja että jotenkin nyt mä olin vähän niin kuin päättänyt, että nyt se linjataan näin. Niin sitten mä en oikein ottanut vastaan sitä muuta, ja sitten ehkä siitä tuli jollekin sellainen kokemus, että no, eikö se Ville kuuntele meitä enää. Ei ole mistään semmoista kyse tietenkään. Niin, mutta se on tosi vaikea kaikkia miellyttää. On. Ja se, että se on tärkeää, että ihmiset tietää sen, että heitäkin kuunnellaan, ja se, että heidän asiat ei ole yhtään sen niin kuin väheksyttävimpiä. Kun, niin kuin, se ei tee, että jos jostakin asiasta puhutaan, niin se ei tee heidän asiasta yhtään sen niin kuin huonompia tai niin kuin pienempiä. Että se on niin kuin ihmisille tärkeää se, että niin kuin, että heidänkin aikansa tulee kyllä kaikkia kuunnella ja näin, mutta minusta se tärkeä asia on se, että ei kaikista voi puhua samaan aikaan. Ei. Se on vaan menee sekalaiseksi se keskustelu ja tälleen näin. Että mutta tämmöisetkin asiat on hyviä, niin kuin sinun näkökulmasta, niin on se, että se mitään väärää on tehnyt, mutta se on hyvä aina katsoa taaksepäin, että olisiko voinut tehdä jotain paremmin. Sitten kehittää, itsensä kehittää, elämähän on itsensä kehittämistä. On, kyllä. Sulla joo. Sitten, hei Ville, jos sulla tulee, niin kuin, että ei huita enää pelata, niin sä voisit ihan hyvin opiskella psykiatriseksi sairaanhoitajaksi tai terapeutiksi. Tai... Sulla riittäisi ihan suorilta paukut siihen, mä sanon heti. No kiva kuulla, se pitää pistää korvan taakse. Sä oot hyvä keskustelemaan, sulla on tommonen niin kuin, aika positiivinen, empaattinen asenne. Niin... No kiva kuulla. Yes. Toisaalta sä oot striimaaja, että sä teet sitä. Niin. Kyllä. Joo. Hitsi, nyt mulla on ainakin omalta osalta. Me voitaisiin ottaa katsojilta kysymyksiä. Onko sulla yleettä, mitä sä haluat kysyä? Ei ole pakko olla, jos haluu. Ei mulla oikein tuu. Mikä ihme on flexcam, kyllä, kun porukka puhuu näistä flexcamista koko ajan? Joo, se on mulla ei ole, kun me ollaan Discordissa nyt, niin mä en pysty Hei, kiitos muuten Giftisubista. Kiitos. Herran nimetön. Niin, no mulla on OBS semmoinen flexcam, että se niinku zooma, kun mulla on tässä toi Pro-liiga-palkinto. Niin mä tein semmoisen memeen jotun, että kun mä painan F6, niin mulla tulee se zooma ihan niinku älyttömästi. Siinä on vaikka 3 pikseliä. Siis sä lukee, että flexcam ja se zooma vaan tuohon palkintoon. Ja sitten kun mä tein jonkun hienon peliin, niin sitten vaan paistaa se flexcam ja se näkee se palkinto. Vaan mä pystyn tekemään sitä nyt, kun meillä ei ole OBS. Aika kätevä. Mä voisin tehdä tuohon Star Wars-alukseen semmoinen. Joo. Se on kätevä, kun mä näin yhdellä striimalla oli semmoinen, sillä oli tuolla jossain 10 metrin päässä semmoinen pikku lappu, missä oli että hello chat ja smiley. Ainakin se painoi, se zoomasi siihen lappuun. Se oli sitten ihan, mä sain siitä sen idea, että ei hittu muuta tehdä tuonne flexcami. Joo. Se on ihan semmoinen hassu lisä vaan. Sitten tuli tämmöinen kysymys, että onko chatteella kokemusta valmentamisesta, tai oletko ikinä miettinyt sitä? Ei ole kokemusta, mutta olen miettinyt, että sekin voisi olla ihan mielenkiintoista. Mutta tällä hetkellä ehkä enemmän, jos miettii, että haluaisi tehdä jotain, niin olisi takaisin niin kuin en halua mennä tällä hetkellä takaisin kilpapelaamiseen, kun niin kuin rakastan striimaamista, mutta se, että ehkä valmentaminen jossain vaiheessa voisi olla se juttu, mutta ei ehkä tällä hetkellä, että jotenkin tuntuu karulta se, että sä katot siinä takana, kun muut pelaajat on itse siinä. Että jossain vaiheessa sitten, niin mahdollisesti, mutta ikinä ei tiedä, kun minä olen tosi huono suunnittelemaan niin kuin eteenpäin mitään. Mm. Että jossain vaiheessa mä halusin valmentaa, että jossain vaiheessa mä haluan tehdä sitä. Kun se elämä vie aina vähän miten vie. Että se saattaa vaan yhtäkkiä sitten, niin kuin, yhtäkkiä sä tulla tarjosta, haluat tulla vaikka tänne tekemään tätä. Niin sitä ikinä oikein tiedä. Mutta ei se, niin kuin mikään ei ole poissuljettua kyllä silleen, että niin kuin tosi mahdollista. Mulle tuli oma kysymys mieleen, että onko tiedossa, että niin kuin, että Ubi joskus, missä vaiheessa tuo peli on menossa? Onko se niin kuin kertorataan sen loppupäässä vai keskivaiheella. Onko tulossa uusi Rainbow Six? Mä en tiedä yhtään, onko tulossa uutta. Sen tiedä, että kyllä niin kuin ainakin pariksi vuodeksi on vielä, siis, että hyvältä näyttää niin Rainbow Six eSports. Sen mitä tiedän, niin hyvältä näyttää ja tälleen näyttää. En tiedä yhtään, niin kuin, mikä se lifespan on siinä. Kyllä se niin kuin hyvältä näyttää. Että. Joo, sitten Dark T kysyy, mille tuntui voittaa Pro Liiga 2017? No hyvältä se tuntui, että voisi sanoa, että paremmalta tuntui voittaa se ensimmäinen peli siinä turnauksessa, kun me oltiin hävitty niin monta kertaa putkeen. Että se tuntui paremmalta voittaa se ensimmäinen peli, että me ei tiputtu poissa, kuin se finaali. Se oli vaan semmoinen, niin kuin, se tunneryöppi oli niin suuri se ekan pelin jälkeen. Että mulla olisi ollut ihan sama, voitetaanko me vähän hävitäänkö sen jälkeen, kunhan voitte sen ekan pelin. Joo. Kun me oltiin niin monta... Sulta hävisi varmaan kaikki paineet sillä hetkellä.
Joo, ihan kaikkea. Ei ollut enää mitään. Mitään. Sitten me ratsastettiin sillä momentumilla ja voitettiin. Hyvältä tuntui se voitto. Milloinka Pannarin ja Shatten meet and greet Matin ja Liisan asemalla? Sielläkö on meet and greet? Joo, kyllä. Lapinlaajalla. Lapinlaajan Matin ja Liisan asemalla. Tiedän se pullat paljon. Tarjoaa kyllä. Joo, kyllä. Joo, pitää järjestää. Sitten Ani kysyi, että pelaatko sä vielä CS? Joo, kyllä mä pelaan silloin tällä, että aina jonkun aktiivisen epäaktiivisesti, niin kyllä tulee pelattua. Tulisit se pelaamaan meidän kanssa kohta yhden kompi? Voi minä tulla pelaamaan ihan. No niin, Ani on ootellut tätä pitkään, niin mä en ole sitten mikään hirmu hyvää pelaaja. No en ole minäkään enää, että kyllä se No niin, Ani, me saatiin yksi pelaaja lisää. Sitten Edsedy kysyy, mitä kaikkea sä pelaat? No mä pelaan välillä Dead by Daylightia ja sitten, no tosi vähän tullut pelattua nyt mitään muuta, kuin tuo striimaaminen vie kumminkin aika paljon aikaa. Että kun striimaa sen 8-10 tuntia vaikka päivässä, niin et sä sen jälkeen rupea pelaamaan jotain toista peliä heti putkeen. Että aika vähän tullut pelattua niin kuin muuta kuin CGä, mutta Dead by Daylight ja vähän Vovia on pelannut ennen, mutta se on vähän sellaista grindaamista, niin ei oikein nyt jaksanut, että Vovia on pelannut Dead by Daylight ja CS, vähän PUBGia silloin tällöin, Warzonea. Vähän niin kuin sieltä täältä, että Among Usia pelasin, kun se oli kovassa huudossa, niin sitä pelasin, mutta sitten mä huomasin, että mä vähän liian tyhmä siihen, kun mä jään aina kiinni, niin se ei enää kiinnostanut sitten. Vähän ihan sieltä täällä, mutta kaikkea muuta periaatteessa, paitsi niin kuin Loli ja Dota semmoista, kun mulla ei eritä pälli siihen. Että... Joo. Mikä on sun dream team? Mikä on mun dream team? Tosi vaikea kyllä sanoa. En osaa kyllä sanoa, että siihen menisi aikaa miettiä, että se on vaikea kysymys. Anteeksi, en pysty oikein sanoa, että ketä ottaisi. Sitten Bestonian player kysyy, miten jaksit pelaa Siegessä komppia, vaikka koodarien määrä on ihan pilvissä? No siis tästä päästään siihen, että se positiivisuus striimaamisen kautta tuo mulle niin paljon iloa, että se pelaaminen tulee vähän niin kuin siinä sivussa. Että se, että jos minä pelasin niin kuin off-stream, niin en mä jaksaisi pelaa niin kuin rankedia paljon yhtään. Mutta kun mä striimaan, niin se on vaan sitä hauskaa tekemistä, vaikka siinä on koodareita, niin mä en välitä niistä, koska mä saan kumminkin iloa niin kuin siitä striimaamisesta, niin sitten se ei ole niin väliä, että onko siinä koodareita, koska se ei ole mulle se pääasia, mitä minä teen. Että se on vasta, että se on vähän vaan semmoista ärsyttävää ajan hukkaa sitten, koska tietää, että se puoli tuntia ne koodareita vastaan, niin sillä matsilla ei ole mitään väliä. Sitä ei voi voittaa niin kuin. No voi voittaa. Olemme voitettu paljon koodareet, mutta sillä ei oikein mitään väliä sitten, kun tietää, että se vie sen tarkoituksen kumminkin puolesta pelistä. Niin. Onko siinä nämä samat häkit kuin CSS, että seinän läpi ammutaan ja päähän tulee heti? Joo, aimbottia, kyllä. Juppeli kysyi, onko Siegessä FPL, siis tämmöinen niinku pro, Joo, kyllä. Joo, Face It Pro League. Kyllä. Se sama. Joo, siellä se pelaa sama. Parhaat. Joo, Face It Pro League, sitä mä oon nyt pelannut iltaisin. Se on vaan vähän harmi, kun siinä on vain illalla pelaajia yleensä, kun kaikilla kilpapelaajilla on treenit niin päivässä aikaa illalla. Se on aika myöhäis ilta, joskus 12 aikaa. Niin kuin, tunnetko niin kuin kaikki ne huiput sieltä sille? Hello. No joo. Rally niin, English, here we come. Kyllähän se niin kuin silleen, voi sanoa, että itse on nyt siinä vaiheessa Siegessä, että niin kuin, no, kaikki tuntee meikäläiset niin, kuin niin sanotusti, ja itse tuntee kaikki. Ainakin niin kuin, on siellä uusia pelaajia, mitkä on tullut vaikka niin kuin, ihan vasta silleen pohjasta, niin ei ole ehkä niitä niin kuin, tietää vaan nimeltä. Mutta kyllä niin kuin, silleen, niin kuin, aika harvaa ei tiedä. Joo. On kumminkin ollut skeneessä sen 5-6 vuotta mukana. Joo. Kyllä se niinku. No niin, hyvä. Ei muuta kuin vaan, nyt mä sanon, että kiitos ihan hirveästi. Ja... Ei, kiitos. Me mennättiin mennä pelaamaan pari CS-komppia, jos sä haluat tulla mukaan, niin tuonne Discordin puhekanavalle. Tässä kerki käymään vessassa ja muuta tämmöistä. Niin... Joo, kyllä. Mutta kiitoksia tosi paljon, kun tosiaan sai olla täällä juttelemassa, niin oli mukavaa. Ja... Hei, ihmiset muuten. On sitä mainosteltu jo, mutta käykää seuraan Shatten kanavaa. Tuossa on Twitteriä ja Twitchiä. Kiitos. Sieltä voitte käydä katsoa, miten maailman parhaat pelaa Rainbow Sixia ja nyt mä voin kehua Niklaksellekin, että mä melkein tunnen Shatten jo. Kyllä, kerranhan terveisiä sitten. Niklas aina yrittää, että minä menisin pelaamaan Rainbow Sixia, mutta mä aina silleen, että niin. Ei hitto, tää näyttää vaikealta.
Sitä se myös on. Se ei myös näytä, mutta se on. Mutta se on myös sitten, kun se pääsee mukaan, niin se on tosi koukuttavaa. Koska siinä myös on sitä ulottuvuutta niin paljon, että sitten sä huomaat, että sä voit tehdä kaikkea hauskaa juttuja. Voit niin kuin outplaya tätä kaverin niin kuin tosi monella tavalla, että se on tosi silleen myös palkitsevaa siinä mielessä. Joo. Se on vaikea päästä siihen niin kuin silleen mukaan, kun CS on kuitenkin niin paljon helpompi silleen, että sä jos sä katsot vaikka CS, niin siitä kyllä kaikki tajuaa, mitä se on. CS:n niin rankka puoli on vaan se, että se on niin järkyttävän, niin kuin, jos joku osaa niin kuin ampua hyvin ja on niin kuin nopea liikkumaan ja niin kuin piikkaamaan, kyllä, niin sä et pärjää sille niin kuin hirmu hyvin. No näin se on. Se on niin, kuin niin raaka se aimipeli siinä. Jotenkin. Mulle oli niin kuin, että se on niin raaka. Mutta se on myös minusta tosi hyvä ollut, koska se on ollut semmoinen raaka koulu se CS, että siitä kun siirtyy sitten muihin peleihin, ja kun on pelannut CS aika hyvällä tasolla, niin tuntuu, että kun sun aimi on kumminkin sen verran hyvä, kyllä, niin se on auttanut joka pelissä. Jos minä aloitan vaikka nyt uuden FPS-pelin, niin tuntuu, että se on niin kuin periaatteessa heti on niin kuin aika hyvä siinä. Sen takia, kun on pelannut CS niin paljon, kun siinä ei ole mitään apuja. Niin. Sun on pakko ollut harjoitella sitä aimia sitä, että se CS on kouluttanut sille niin kuin, mieti, jos nyt tulisi joku uusi peli ja sä olisit siinä heti sitten ihan niin kuin, ei hitto, mä oon aika hyvä tässä. No joo, esimerkiksi niin kuin Valorantti kun tuli, niin kyllähän mä kokeilin ja on se niin kuin automaattisesti aika hyvä. Joo. Et niin kuin, et se FPS-peli, kun sä oot kerran päässyt jyvälle siihen, niin sit se, sä oot niin kuin, joo, sille aika helposti niin kuin, sitten muissakin peleissä hyvä. Kyllä. Hei! Kiitos sinulle kuuluu tästä enemmän vielä. Oli tosi hieno jutella ja ihana oli niin kuin saada vahvistusta omille ajatuksille ja olet kyllä fiksu äijä ja oli jotenkin mulle tosi merkittävä keskustelu henkilökohtaisella tasolla jotenkin puhutteli. No, mukava kuulla ja toivottavasti ihmiset tykkäs, että vaikka tämmöinen vähän vieras, mitä ei pakosta tunne ja on tämmöinen pelikin, mitä ihmiset ei tunne, niin toivottavasti ihmiset saa tästä jotakin irti. Ja kiitos sulle myös erittäin paljon, oli tosi mukava käydä jutustelemassa. No niin, hei! Minä pistän tämän pois, niin nähdään tuolla tuonne kanavan voice chattiin. Siellä me mennään semmoiselle VIP-kanavalle, että kukaan ei voi yllättää meitä siellä. No niin, selvä, tehdäänpä tälleen näin. No niin, moro. Hyvä, moro.